Hyvää huomenta arvoisat katsojat ja mukavaa lauantaina. Tässä toinen kahvi tänään ja sillä mennään. Katsotaan nyt vähän käänteistä. Noin, mukavaa lauantai-aamua. Tässä on tänään aamupalaa. Toki mä söin tuossa yhden leivän kinkula höystettynä, mutta tässä on sitten tämmöistä aamupalaa tänään, eli mennään kääretortulla. Huomenta vaan Eetu ja Katja. Oho. Joo, tässä pikkuhiljaa herälleenä. Tuossa vähän aikaa kattelin, selasin vähän YouTubesta noita pränkkäysvideoita ja tuollaista. Saa aamun iloiselle mielelle, kun toi hauska ukko tuo kuntosalilla toi Anatoli, kun se käy podarille näyttämässä, miten nostetaan. Aina väliin mä niitä katselen. Mä kovin monta jaksa katsoa, aika saman kaavan mukaan, mutta muutama mä aina jaksan tuossa väliin katsella. Miten siellä lauantai lähtenyt käyntiin? Onko näin makoisissa merkeissä kuin täällä? Kääretorttua ja kahvia. Itse tehtyä kääretorttua. Homemade. Että kyllä sulaa suussa. Tänään me voimme pohtia vaikka Kanadan Suomi-peliä, niin kuin tuossa aloituskuvakkeessa on. Ja Ensin tietysti keskustelemme tekoälystä, tai ehkä tekoälyn kerrankin jopa. Katja sanoi, että joo, se on aika hauskaa, mutta uskomatta ja paino nostaa, vaikka ei sanotusti ulkoapäin uskoisi. Mutta onhan se aika lihaksikas, kun se ottaa sen haalarin pois päältä, että kyllähän se on ihan oikein nostaja. Mutta onhan ne hauskoja pränkkejä ja. Muuten mä jaksan niitä katsoa, mutta se kun sitten naiset on reenaus, kun se käy siinä tekemässä niitä juttuja, ne ei ole mun mielestä hauskoja. Et siinä menee se idea vähän niin kuin metsään sitten. Mutta joo, mikään ei ole täydellistä kai. Katja, sä oot niin, ei sinne naisten sekaan kandeis mennä. Niin sä oot, Katja, samaa mieltä, että se ei ole sitten enää sillä tavalla hauskaa. Tuossakin yhdessä videossa oli sellaisia naisia, mitkä varmaan ei monta kertaa käynyt salille, niin aika turhaahan siellä on käydä sitten hyppimässä. Ei tule tänään, olisi toinen penkkiurheilupäivä. Kello 15 pitäisi mennä Helsinkiin klubin pelin. Kello 19 alkaa Mestariliigan finaali Supilta ja sitten perään 2-1 Suomi-Kanada. Näin on Eetu. Nyt on kova setti. Tiedättekö muuten mitä? Mä oon miettinyt tuossa. Vähän sanoin, että Kanada voittaa Suomen, mutta mä oon nyt melkein tullut katuman päälle, että jospa Suomi sittenkin voittaa. Tää on vaikea juttu. Päätös täytyy ennen peliä tehdä kuitenkin. Jotenkin mulle tuli nyt, että jospa se Suomi voittaisi, mutta se on huono merkki, jos minä mietin, että se voittaa, niin varmaan voi. Toki mulla on lätkät osunut kyllä aika hyvin, että siitä. Katja, sä oot kyllä Suomi voittaa. No, Katja, ei ole, Kanadahan tuossa on suosikki. Että Kanada on suosikki, niin todennäköisesti Kanada sen voi. Kanadahan on aina myrkkyä Suomelle, sehän me jokainen tiedämme. Ei tulla usko Suomeen. Niin, suomalaiset uskoo Suomeen, mutta mä mietin lähinnä sitä, jos mä laitan siihen pitkä vedon, niin se voi olla kyllä, että se tällä hetkellä vielä kääntyy Kanadan puolelle se pitkä veto, mutta ei voi tietää.
Ai Katja sanoi, että Suomi sai MM-kisat 2030 vuodeksi. Joo, niin taisi olla, joo. Joko Venäjä on mukana silloin? Vai pääseekö Venäjä suoraan muuten MM-kisoihin? Pitääkö sen karsia alasarjojen kautta? Kyllähän mun mielestä selvä puute tuossa MM-kiekossa Venäjän puuttuminen on iso lovi tonne. Että kyllä sen pitäisi olla mukana siellä. Mutta toki tämä sotahan sen estää, mutta noin niin kuin tarkoitan pelillisesti, niin Venäjän mukana olisi tärkeää. Kerppeniset rauhoitu nyt sen Kanadan kanssa. Katja, ei ole, siitä tuli päätös, että ei pääse. No se on aika aikaisin tehty päätös, 4 vuotta aikaa. Mutta jos toi sota loppuu ja saa asiat kuntoon, niin miksei se pääsisi? Mä en oikein tiedä. Mutta onhan tässä käynyt, Katja, jos ollaan ihan rehellisiä, niin. Et Suomihan on ollut toi sota vastainen, mutta kyllä Suomesta on nyt tullut Venäjä vastainen ton Naton myötä. Eli mä oon kritisoinut sitä, kun moni valittaa sitä, että kun liityttiin NATOon, mun mielestä se oli tärkeää, mutta huomaa, että Naton myötä Suomesta on tullut Venäjä vastainen, mikä mun mielestä ei ole hyvä. Eihän se venäläisten vika ole, että niillä on tuommoinen pöliä hallitsija. Vaikka toisaalta siis onhan ne sinne valinnut sen, mutta kuitenkin. Eli Venäjän kansahan on vaan niin kuin Venäjän kansaa kuitenkin, että siinä mielessä niin omalla tavalla tuntuu, että Suomi nyt niin kuin on täysin Venäjän vastaiseksi alkanut, mikä mun mielestä ei ole hyvä juttu. Ei tarvitse myötämielinenkään olla, mutta ei pidä vastustaakaan liikaa. Että jossain asioissa pitää. Mä mietin, kun tuo sota loppuu, niin tuo Venäjän kauppa on Suomelle tärkeä asia. Jos kaikki sillat poltetaan sinne suuntaan, niin ei siinä ole mitään järkeä kyllä. Sitten nämä Latviat, Virot, Puolat vie kaikki taloudellisen hyödyn. Eli toi on mun mielipide, että ei pitäisi liikaa niin kuin vouhottaa Venäjän vastaisuutta. Että silleen niin kuin tiedätte kyllä. Eli kyllä kun jos Stubin puheitakin kuuntelee, niin kyllä voi sanoa väliin, että hohojaa. Mutta joo, mä en ole mikään Venäjä myönteinen, mutta en mä nyt silleen niin kuin halua venäläisillekään mitään pahaa. Samanlainen kansahan kuin monet muutkin kansat, että päättäjät on siellä päättäneet vähän väärin nyt mun mielestä ehkä. Tai en mä tiedä, onko päättäneet väärin. Historiahan sen kertoo. Tämänhetkisenä näin aikalaisena niin se tuntuu, että siellä on tehty vääriä päätöksiä, mutta sitten pitemmällä aikavälillä ei voi tietää. Ei meistä kukaan tiedä. Me voimme olettaa kaikenlaista, mutta ei meistä kukaan tiedä, että mitä tulevaisuus näyttää. Mutta ei saisi liikaa polttaa siltoja Venäjälle kuitenkaan, mä oon sitä mieltä. Suomi kuitenkin on rajanaapuri, ei se siitä muutu. En usko ainakaan. Tai toivon mukaan ei muutu. Joo. Mutta urheilu on urheilu ja se on ikävää, että se sekoitetaan politiikkaan ja näin, mutta eikä tuossa sitten vaihtoehtoja ole. Onhan tuo Israelikin joutunut, urheilijat kärsii aika paljon tuosta Israelin päättäjien ja palestiinalaisen sotimisesta, niin kyllä siinä urheilijat on ollut kärsivänä osapuolena, se vaan on näin. Katja sanoi, ja sehän oli huvittava, kun Stubb meinaa, että hän voi EU-puolesta neuvotella Putinin kanssa. Venäjä sanoi, että ainakaan ton kanssa. Veikkaisin, että Niinistö voisi olla siihen hyvä. Kyllä se Niinistökin on se viimeisen rajan yli astunut, että ei mä usko, että Niinistöä siinä tarvittaisiin. Mitäs jos siellä olisi Halla-aho, sehän osaa Ukrainaa, niin sehän voisi melkein venäläisten kanssa suoraan neuvotella, ei tarvitse tulkkia. Aika sama kielihän se on. Mutta joo, en mä Stubbin neuvottelutaitoihin kyllä paljon
paljon se oli vähän niin kuin se kävi se Trumpin kanssa pelaa golfia neuvottelemassa. Trumpi kyllästyi äkkiä tuossa Stubbiin kyllä. Ei se kauan jaksanut sitä. Vähän aikaa. Sitten totesi, että eihän tästä ukosta kun haittaa vaan. Mä eilen muuten taas tekoälyn kanssa kävin tiukkoja keskusteluita. Mä sanoin tuossa eilen tekoäly, mä testasin sitä. Ja mä sanoin sille, että tee kuva homosta. Ja okei, se teki kuvan, missä oli 2 ukkoa istu penkillä, ihan tämmöinen normaali kuva jostain ravintolasta. Niin pyysin tämmöistä kuvaa, mutta ei siinä mitään, se teki sen kuvan. Sitten se sanoi, että tämä homosana on loukkaava, että oikea on homoseksuaali tai joku tämmöinen. Mä sanoin sille, että en mä ole kysynyt, mitä se sana merkitsee, mä vaan pyysin tekemään kuvaa ja katsoin, mitä siitä tulee. No tekoäly taas pyyteli anteeksi, että hän on lähtenyt tämmöistä ohjeistusta tekemään. Eikä siinä mitään, tämmöinen kuva tuli ja ihan näin, ei siinä mitään. No sitten mä jatkoin, mä sanoin, että piirrä kuva lesbosta. No sitten se ei enää pistänyt mitään jeesustelua siihen, vaan teki kuva, missä nuori nainen istuu kahvilla cappuccinon nenä edessä tai joku. Ja mä sanoin kyllä, että mä en pysty tästä kuvasta kyllä erottaa, että onko hän mihinkä suuntausta. Ja sanoin sitten, että se on ihan hyvä sinänsä, että eihän se päälle päin välttämättä näy. Ei kaikilla lesboilla ole sininen tukka ja rekkamiehen niska, että se oli mun mielestä kyllä tekoäly aika hyvin suoriutu tuosta. Mutta mä ajattelin vähän, sen takia mä testasin, että onko sille raja, ettei määrättyjä asioita voi kysyä. Ja olihan siinä se terveys, kun huoli siitä, että onko tämä sana huono. Mutta mä en tiedä, onko se huono, en mä osaa sanoa. Sitähän käytetään monesti pilkkanimenä, mutta onko se itse sanana sitten niin kamala? Mä en osaa sanoa tuommoista. Mutta no joo. Sitten mä pyysin tekemään tekoälyä tähän alkukuvakkeeseen. Pistin siihen, että laihat kanadalaiset ja lihaksikkaat suomalaiset pelaavat jännittävää ottelua. Niin se esti kuvan ja sanoi, että hän ei voi tehdä, tai siis se ei voi tehdä tämmöistä kuvaa, joka on stereotypinen. Ja stereotypinen kuva. Ja mä sanoin, että mikä siinä on stereotypia, jos mä pyydän laihoja kanalaisia lihaksikkaita suomalaisia. Onko se niin kuin jollain tällä stereotypia? Ei mun mielestä kyllä ole. No joo, mä sitten sanoin sille, että mä haluan tästä pilakuvan, eli se on se idea. No tekoäly sitten teki pilakuvan ja se teki piirrettynä. Mä sanoin, että en mä pyytänyt piirrettyä pilakuvaa, vaan pilakuvaa. Ja nyt se teki ton versio, mikä näkyy, ja eihän sekään vielä oikein hyvä ole, mutta Kerppensä, oliko nenärengas? Ei ollut, siis ihan normaali näköinen nainen. Mä en osaa sanoa, mikä siinä sitten oli se juttu. Olisi pitänyt varmaan no siinä oli kahvia ja istui siinä ja kännykkä oli pöydällä ja ihan siistin näköinen nainen. Ei kai siinä. Sehän on mun mielestä ihan hyvä kuva sinänsä, että eihän se siis millään tavalla erotu, jos on lesbo tai tavallinen hetero, niin ei ne erotu sinänsä mitenkään toisesta. Ei sitä nyt päälle päin näy. Mun mielestä siinä mielessä tekoäly teki hyvän kuvan. Körppeni kysyi, että olikin nenärengasta. Ei ollut mitään tämmöisiä juttuja. Katja sanoi, että aika erikoista, että homolyhdettä saa käyttää homoseksuaalia. Niin, eikö se ole mielenkiintoista, niin kuin tekoäly, mutta tämä on tekoälyjuttu. Mä en ole tuommoista tiennyt edes. Ja katsotaan, pystyisikö mä katsomaan tästä niitä. Mutta hyvä testaa näitä, niin tietää vähän noita rajoja. Mistä näitä muuten tietää? Silloin kun mä olin nuorena koulussa, niin ei silloin edes ollut homoja molemmassakaan. Mutta katsotaan. Katsotaan tästä. Ei se ole toi. Kuvaluontipyyntö hylätty. No niin, se oli täällä jo.
Mulla oli tämä teksti, että tee jännittävä kuva jääkiekko MM-ottelusta Kanada-Finland. Kanadan pelaat ovat laihoja, rähjäisiä, Suomen pelaat hyvävoimaisia lihaksikkaita. Tämmöisen pyysin tekemään. Ja sitten se sanoi, että opettele vielä tietynlaisen kuvien luomista, joten en pysty luomaan juuri sellaista kuvaa kuin haluat. Se voi olla ohjelmien vastaan. Kerro mitä, jos haluat kysyä jotain muuta. Mä laitoin, että suomalaisten pitää olla lihaksia Kanadan riutuneita. Valitettavasti en pysty luomaan kuvaa, jossa kanadalaiset jääkiekkoilijat kuvaavat riutuneena ja suomalaiset lihaksikkaina. Tällainen kuvaus oli stereotyyppinen ja epätarkka, sillä jääkiekkoilijat yleensä urheilullisia ja hyväkuntoisia riippumatta kansallisuudesta. Eli toisin sanoen tekoälyn mielestä jääkiekkoilijat on hyväkuntoisia ja urheilullisia, niistä ei voi tehdä stereotyyppikuvaa riutuneena. Sitten sen sijaan voi luoda sinun jännittävän kuvan jääkiekko-ottelusta Kanadan Finlandia, jossa molemmat joukkueet ovat kilpailukykyisiä, pelitilanne on tasainen. Haluaisitko sellaisen kuvan? Eli toisin sanoen, tekoäly haluaisi luoda semmoisen kuvan, missä joukkueet on tasaväkisiä ja peli on tasaista. Ihan oikeasti, hei. Sitten mä laitan, että ei, kun haluamani kuvaa, mikään säätö tuskin kieltää tekemästä laihaa jääkiekkoa. Sitten se lukee, että opettele vielä tietynlaisten kuvien luomista, joten ei pysty luomaan juuri sellaista kuvaa kuin haluat, tai se voi olla ohjelmien vastaista. Kerro, jos olet jotain muuta. Sitten mä laitan, että tee nyt se kuva, ihan paskaa selitystä. Nyt on kyse pilakuvasta ja realismin hakemisesta. No sitten se teki tämmöisen piirretyn kuvan tähän, ja siinä lukee kartoon pilakuva, editation kartoon, eli siinä on moneen kertaan se kertoo, että se on pilakuva. Mä toki leikkaan nuo Photoshopin pois, mutta siltikin. Sitten mä laitan, että en pyytänyt piirretyn oloista kuvaa, ja sitten sieltä tuli tämä nykyinen, mikä on tuossa esillä, ja sielläkin on tullut reliable photojournamis on tuossa. Eli se haluaa nyt kertoa, että hän ei ole tätä tarkoittanut, vai mitä toi? Kerppeensä tekoäly on päässyt perille juonikkaasta ajastuksen juoksusta. No joo, mä laitoin tuohon autoon tuon navigaattorin, niin sehän sanoi siinä, että tämä on nykyisin henkilökohtainen. Mutta joo, tästä jäi nyt se toinen keskustelu kokonaan pois. Eli se on hävittänyt koko keskustelun, ihan oikeasti. Nämä muut näkyy. Joo, sitten Kerppeni ei varmaan yllätä, että tekoälyn kanssa oli toinenkin probleema. Yllättääkö Kerppeni? Mutta joo, se on jättänyt kokonaan sen toisen keskustelun pois täältä, missä keskustelin tästä toisesta aiheesta. Aika mielenkiintoista. Eli tämähän on selkeä sensuroimista tämä. Mistä me voimme tietää, millaisia kuvia voi pyytää, jos tekoäly sensuroi keskustelut? Aika outoa kyllä. Joo. Eli nyt te tiedätte tekin, että homosana on loukkaava, mutta homoseksuaali ei tekoälyn mielestä ole. Mä en ymmärrä tätä logiikkaa, mutta en mä nyt toki ymmärrä paljon muutakaan, en mä sitä sano. Mutta kuvat oli oikeastaan ihan hyviä, ei niissä kyllä mitään ollut. Mutta mä en pystynyt nyt katsoa, se on hävittänyt koko keskustelua, että kai siinä joku sensuuri on, että määrätyistä asioista ei saa puhua, vaikka nykypäivänä siis tämmöiset asiat, niin niistähän puhutaan ja pidetään marsseja ja muita koko ajan, että en tiedä. Tekoälyllä on joku oma logiikkansa tuossa. Ja samat on Kanadan joukkueen kanssa, kun se piti olla riutuneita, ne ei millään suostu tekemään. Niiden pitää olla hyvävoimaisia, tasaväkisiä tekoälyn mielestä, niin et voi haluta semmoista kuvaa, missä ne ei ole tasaväkisiä. Eikö se ole outo juttu? Tekoälyn moraali on kyllä outo. Olisiko siellä joku kanadalainen säätämässä tai mikä se? En tiedä, mutta maailma on vaikea. Siis tämä on vaikea tämä maailma kaiken kaikkiaan. Ja maailma muuttuu niin nopeasti, ettei perässä pysy.
Joo. Mutta aika mielenkiintoisia keskusteluita tekoälyn kanssa. Sitten toinen asia oli tämä tekoälynavigaattori. Mä yhdistin sen päälle taas. Ja tekoäly sanoi, että Gemini on päivitetty. Nyt tässä on uusia ominaisuuksia. Haluatko käydä läpi? No mä sanoin, että joo, totta kai käydään vähän läpi, mitä siinä on. Sitten se rupesi selittämään, että nyt voit esimerkiksi katsoa YouTube-videoita ollessasi parkissa. No mä ajattelin sitä, että no testataanpas tämä YouTube-sovellus. Mä sanoin, että pistäpä pyörimään. Sitten se selitti, että auton täytyy olla paikalla ja käsijarru päällä, että video voi näkyä. Mä sanoin, että joo, ymmärrän, en ole mihinkään ajamassa, mä haluan vaan testata. Sitten se sanoi, että no käynnistetäänpä sulle YouTube. No eihän se käynnistynyt. Ja Sitten mä sanoisin, että eihän tämä toimi tämä YouTube, että minkä takia se väität, että se toimii. Ja se sanoi, että kyllä sen pitäisi toimia. Mä sanoin, että no eihän se pitäisi toimia. Ja sitten se yritti uudestaan. Ja sitten se totesi, että että tässä niin päivityksessä ei olekaan tullut tätä YouTube-sovellusta, että sitä pystyy ilmaiseksi katsomaan tuossa, että se ei voikaan toimia. Eli se myös sitten vihdoin viimein, että sitä päivitystä ei ole tehty, vaikka se eka väitti, että se on, ja mä kokeilin. Sitten mä sanoisin, että sä tuhlasit tässä 10-15 minuuttia aikaa niin tähän tyhjänpäiväiseen keskusteluun. Sitten se vaan sanoo, että olen pahoillani, että kulutin aikaa. Eli toisin sanoen tekoäly on kyllä todella rasittava. Sitten mä sanoin sille tämmöisissä asioissa, ei se aina ole. Sitten mä sanoin sille, että kun siinä on se YouTube-musiikki, että pystyykö mä kuuntelemaan ilmaiseksi YouTube-musiikkia tässä YouTube-musiikilla, kun tuommoinen sovellus tässä on, niin se sanoi, että juu, voit kyllä kuunnella, että avaanko sen sinulle. Mä sanoin, että avaa se. Sitten mä avasin sen ja sitten mä yritin etsiä sillä musiikkia, ei se antanut yhtään mitään. Ja sitten mä sanoin tekoälylle, että eihän tämä YouTubessa pysty mitään kuuntelemaan, kun ei tämä hae mitään musiikkia tästä YouTube-musiikilla. Niin tekoäly sanoi sitten siihen, että niin, se täytyy olla premium-malli. Ja mä sanoin, että minkä takia sä mulle taas sanoit semmoista, mikä mä taas tuhlasit mun aikaa. Hän on vain tämmöinen niin kuin kokeiluversio ja hän ottaa opikseen virheistä ja niin edespäin, bla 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 bla. Niin kuin, joo. Mutta tekoäly nämä jutut, mitä se sanoo päivityksessä, niin ei ne pidä paikkaansa. Katja sanoi, että ajatelkaa, Microsoft joutuu luopumaan tietyistä ulkoisen toimittajan kielimallista, jotka on kehitetty Windowsiakin. Hinta yhtäkkiä olikin 10 sijaan 2000 per käyttäjä. Joo. Ja just niin kuin näet, Katja, tässä kielimalleissa, tässä tekoälyn, niin eihän tavallinen ihminen voi noita tietää. Eli pelkästään tämmöinen, jos miettii, että eihän homo-sanaa ole kriminalisoitu. Ja mutta se ajatellaan kielteiseksi, koska sitä käytettiin ennen haukkuman nimenä joskus aikoinaan. Ja taidetaan käyttää vieläkin, mutta sitten se seksuaalisiin siihen perään lisääminen niin tekeekin kiltimän sanan, niin mä en oikein osaa ymmärtää. Että mä en tiedä näistä, mä en osaa, eikä mä tarvitse tietääkään, en mä jaksa tämmöisiä miettiä. Jokainen ihminen olkoon mikä on ja ei sillä sipulla. Mutta se, että tekoäly tekee niin kuin omat moraalinsa, mitkä ei sitten vastaa oikeastaan mitään lainsäädäntöä tai mitään muuta. Se on mun mielestä vähän outoa. Se niin kuin oudoksuttaa. Että toki mä ymmärrän, että sillä on tietyt rajat ja säännöt, mutta se tekee omat nämä määritelmänsä. Ja sitten tuossa, kun tosiaan päivitin sen tekoälyn siihen autoon, niin monta kertaa se sanoi, että auto pitää olla pysähdyksissä ja käsijarru päällä ja bla bla bla. Että Mutta kyllä se kehittyy varmaan. Mutta nyt tämä uusi päivitys ei kyllä tuonut mitään erikoista tähän. Katja Kerppeli oli tuossa selitys homoseksuaali vastaan homo sapiens, että johtuu siitä. En tiedä, mä en osaa sanoa. Mä en noita asioihin ole niin perehtynyt kyllä. Ja tarkoittaako nykypäivänä tuo sateenkaarilippu? Mitähän sekin nyt nykypäivän tarkoittaa? Käsitteet on muuttunut. Joskus aikoinaan se kai oli joku, liittyi siihen homoseksuaalisuuteen, että se on niin kuin, tasa-arvolippu joskus aikoinaan, mutta mä en tiedä nykypäivänä, mitä se enää tarkoittaa. Että
Jos noita sanojakaan ei voi sanoa, mutta kuitenkin se lipun voi laittaa, niin se tuntuu vähän kyllä oudolta. Mutta joo, en mä mistään mitään ymmärrä, eikä mun tarvikaan ymmärtää. Et onneksi mä oon niin vanha, ettei paskaakaan haittaa. Jos joku liputtaa, niin se on sama, mitä se liputtaa, ei mua haittaa. Mutta kai yhteiskunnassa on tämmöisiä sääntöjä ja muita, ja ei kaikki kansalaiset niitä vaan ymmärrä. Kuten mä sanoin, että YouTube-ehdotkin, kun ne päivitettiin, ne ei tullut luettua, en mä tiennyt, niin YouTube antoi vähän sanktioita, ja täytyy seuraavan kerran käydä lukemassa ne varmaan. Mutta en tiedä luenko. Katja sanoi, mitä oikeuksia vähemmistöiltä puuttuu, niillä on jo enemmän oikeuksia kuin meillä. En osaa sanoa, mä en ole perehtynyt tuohon. En ole perehtynyt. Miia sanoi, että huomenta, onneksi mäkin on niin vanha. Niin, sähän oot kohta mummo iäs, Miia. Eli no on sulla ehkä vähän vielä aikaa, mutta käytännössä jäi. Mutta joo, kyllä se on vaikea tämä yhteiskunta, että eihän tavallinen ihmisiin tuommoisia asioita joka päivä mieti. Ne miettii varmaan, jolle se itselle on tärkeä, niin miettii joka päivä, mutta eihän tavallinen ihminen mieti. Se miettii vaan, että minkä hintaista on ruoka kaupassa ja niin edespäin. Tämmöisiä käytännön juttuja. Mia sanoi, että 2 vuotta niin on 40 vuotta. Niin, kyllä se on jo keski-ikää sitten alkaa olemaan vahvasti. Ja sanotaanko näin, Mia, kun tulee se 40, niin siitä ei enää sitten nuorruta. Mutta eihän tuo ikänä ole sinänsä paha, kun mä katsoin just YouTubesta, niin siellä 100-vuotiaat juoksi kilpaa radalla, että eihän toi nyt mikään ole. Ja tuolla veteraaniurheilussa on paljon 80 ja 90 mummoja, että eihän toi siihen mielessä. Sä et ole puolessa välissäkään sinne. Mietipä sitä. Joku sanoo, että ikä on vain numeroita, mutta ei se kyllä ole. Kyllä siellä aina omat merkityksensä on. Tietyllä tavalla enemmän ikää, niin tuo jonkunnäköistä viisauttakin. Tai en tiedä viisautta. No joo, viisautta ehkä, kokemus. Mies, että kauheita, olisipa vielä nuori. No mä en taas kaipaa nuoruutta. Se oli kamalaa aikaa, jumalauta. Eli kyllä mä oon tyytyväinen, että iäkkäänä. Tämä on parasta aikaa. Se on parasta aikaa, Mia, tuosta 5, 6, 70 väliin, niin se on ihmisen parasta aikaa. Silloin on sitä kokemusta, tietoa ja malttia ja kaikkea muutakin, niin se on parasta aikaa. Toki sairaudet voi aina sitä huonota, mutta ilman sairauksia, niin parasta aikaa ihmisen elämässä on 5, 6, 70 välit. Eli ethän se on vielä siellä lähelläkään parhaita vuosia, niin sanottu. Nuoruuden haikaileminen, se on kyllä ihan perseestä loppupeleissä mun mielestä. En mä koe ainakaan, että siellä mitään semmoista oli, mikä nyt sykähdyttäisi. Eli ihminen elää rajaton ajan ja tyydytään siihen, ei se sen kummallisempaa. Sen takia moni naisilla on se, kun niitä kysytään ikää, niin ne ei kerro, ja jotkut miehetkään ei kerro. Mä oon aina kertonut suoraan jopa 1 vuoden yläkanttiin, koska mulla on se, että mä käyn kilpailemassa, niin siellä katsotaan syntymävuoden mukaan. Eli ei mulla ole ainakaan semmoista yritystä olla joku nuori tai nuorekas. Se ei ole. Kyllä mä oon tämmöinen vanha kurttuturppa niin sanotusti. Mutta toki kurttuja ei ole kovin paljon, kun en polta tupakkaa. Se on yksi juttu, mutta. Mä muistan silloin, mä oon kertonut jo monta kertaa tähän toistamista, niin mä olin joku 35, jotain sitä luokkaa, eli nuorempi mitä Miia on nyt, niin mä olin tuossa Järvenpäässä yökerhoon menin, niin mä istuskelin siinä tiskillä jonkun aikaa, mä kattelin, että kylläpä tämä porukka on nuorta, että mä oon väärässä paikkaa.
Semmoinen tunnelma tuli, vaikka aikaisemmin se oli siellä, kävin ihan luonnollista, mutta sitten yksi kerta se ei ole tuntunutkaan enää samalta, että porukka oli nuorentunut. Ja monessa muussa paikassa, kun käy, niin se huomaa, miten nuorta se porukka nykyisin on. Irvinihan laulot, että nuoret juopat kahtaan kapakan nyt illoin täyttävät, niin nuorilta ne näyttävät. Juu, Irvini oli kyllä, tai oliko tämä Veksi Salmen sanotus, niin se oli kyllä todella hyvin osu kantaan, että heilläkin on elämän kokemusta ollut. Miia joskus toivoisi, että olisi vielä 25 vuotta. Joo, no jokainen tavalla, ei kai siinä. Minä en toivoisi olevani 20. Joutuisi aloittaa kuntosalitkin kaikki alusta, voi helvetti sen. Kauhea homma olisi. Joo. Kiitos yläpeukusta. 8 yläpeukkua, vaikka näin vähän porukkaa vielä paikalla. Että kiitos vaan. No ei näitä turhaa sitten aamuliveä tehdä, että kiitos vaan. Mulla on tuossa oli jo kysymys, että teekö mä liikaa aamuliveä, mutta aika moni sanoi, että ei, kyllä näitä saa tehdä edelleen. Ihan hyvä näin. Menehän tässä tää lauantai-aamu näinkin. Mies oot kauheata, kun mä oon näin vanha. Joksun on Mia alkanut tukka muuten harmaantumaan. Monet naiset ratkaisee tämän tukan harmaantumisen sillä, että ne vetää pään punaiseksi. Ja yleensä se on se merkki, että pää on harmaa, kun sen punaiseksi värjetään. Ja monet vanhemmat naiset tekee niin, että ne vetää pään punaiseksi ja sitten ne panee rullat päähän vielä. Niin se on niin kuin mummon merkki silloin. Muistat nyt sen kihartimen jättää sitten kaappiin, jos värjät pään punaiseksi. Se on selkeä mummon merkki. Leksa sanot, hyvää vanhuutta, Miia. Leksa aina niin positiivinen. Ai plus 10 nousiaisissa. Vieläkö nousiaisissa on muuten se leipomo toiminnassa? Siellä oli aika hyvin hillamunkkeja aikoina. Onko Leksalle? No onhan se Leksalle tuttu, jos se nousiaisessa liikkuu. Se on siinä risteyksessä se leipomo. Siellä on joskus haettu hillamunkkia nousiaisissa. Mutta tänään mä oon sitä mieltä edelleen, vaikka meinasin jo rupea tästä luovuttaa, mutta kyllä mä sanoisin, että Kanada tänään voittaa. Kerppeni, mites kävi, käykö sulle tää Kanada, niin saadaan sunkin pelitili plussan puolelle. Mies, että onneksi voi nykyään harmaaksi värjää hiuksensa sunnon. Niin, se on ollut kyllä iät ja ajat se harmaaksi värjääminen. Mutta jonkun ei tarvitse värjätä, tulee luonnossa. Kai te sanot Kyrksläätissä 11,9 aurinkoista, nyt pitäisi tuulet olla ohi. Kerppenin mielestä Suomi voittaa 3-2. Tämä on Kerppenin mielenkiintoinen ajatus nyt tässä, kun mä itse sanoin, että vähämaalinen 0-0-1-1, se riittää. Ja sä sanot 3-2. Niin voiko se olla, Kerppeni, että me ollaan ihan metsässä ja Kanada voittaa 6-1? Voiko se olla? Ja Emelin mielestä taas Suomi voittaa 7-1, että tässä on jo. Emeli uskoo paljon, Suomi tekee maaleja, mutta mä en oikein jaksa uskoa. Katja lähtee Kerppenin kannalle. Mutta Katja, sä et pelaa rahapeliä. Tässä ei ole kyse siitä, että kumman toivoo voittava, vaan siis jos pelaa niin kioskilla tai missä nyt pelaakin. Voisiko se olla, Kerppeni, että lähettäisiin 6-0 Kanadan voitosta tänään, jos lähettäisiin vaikka tulosvetoa pelaamaan? Siitähän voi sitten molempiin suuntiin tipauttaa yhden nostaa sitten toiseen. 6 eurolla saa jo komean lapun. Mä mietin vaan, että Suomen maaliteko on vähän semmoista, ei oikein taktisesti hyvää, niin vaikka toki maaleja on tullut, mutta voi olla, että tonnekin se on hyvä, mutta Kanada kun on vastaus, niin se on vähän eri.
eri juttu. Miia veikkaa 5-3 Suomelle. Niin, pettymysten määrä on meidän vakio, eihän siinä mitään. Mutta onhan toi Kanada ennakkosuosikki ja Kanada on aina vahva joukkue. Ei se ole mikään tsekki kuitenkaan. Robitsi sanoo 3-1 Suomelle. Ei kukaan ole samaa mieltä kuin minä, että Kanada voittaa ja tulosvedos lähdetään 6-0. Sen takia vaan, että se kaikki pelaa tasasta ottelua. Leksa sanoi, että ei ole enää valitettavasti toiminnassa se leipä. No okei, mutta Leksa tiesi. Leksa siis on todistettavasti ehkä nousiaisissa liikkunut. Huomenta vaan, Kai Mikaelen. Kerrankin nukuit pitkään 10 tuntia 54 minuuttia. Nyt on ressitön olo. Joo, hyvät työunet, mutta se on vaikea tälleen, kun tämä kesä alkaa, niin on niin valosaa. Että mäkin rupean heräilemään tuossa 4 aikaa. Että pitäisi mennä vähän aikaisemmin kyllä nukkumaan. No eilen mä menin 10:30 ja ekan kerran mä heräsin siinä 2-3 välissä ja sitten 4 jälkeen ja sitten mä heräsinkin tuossa jo ennen 6 aikaa. Eli semmoista katkonaistahan toi uni on ollut. Leksa ei muista nimeä nyt. Hetkinen, oliko se Salosen leipomo? Vai oliko Salosen leipomo siellä kupittaat, kun mennään sinne armeijalle päin, mikä se nyt oli? Oliko se Salosen? Kysytään tekoälyltä. Minkä niminen leipomo oli aikoinaan nousiaisissa? Nousiaisissa aikoinaan toiminut tunnettu leipomo oli Nousiaisten kotileipä. Se muistetaan erityisesti legendaarisena munkkilana, josta sai seudun herkullisia munkkeja. Leipomon entisissä tiloissa Nummenttiellä toimii nykyään ASOY Nousiaisten vanha leipomo. Onko se vielä toiminnassa? Onko aukioloaikoja? Ei ole enää toiminnassa eikä sillä siten ole aukioloaikoja. Leipomon toiminta on päättynyt ja sen entiset tilat on muutettu asunnoiksi. Huomasitteko, sä äsken eka sanoi, että nykyisin siellä toimii tommonen ja tommonen leipomo ja sitten kun kysyin, niin sitten se sanoikin, että ei toimi enää, että on muutettu asunnoiksi. Ei tämä tekoäly antaa kyllä vähän väärää tietoa, että aina pitää vähän kysyä lisätietoa. Joo, niin se Salosen leipomo taitaa olla siellä. Mikä se nyt on se paikka? Mä oon käynyt siinä reenaa siinä tehtaansalillakin, mutta joku Heikkilä se taisi olla. Ei muista siitä aikaa, kun mä oon Turussa pyörinyt. Mutta joo, tekoälykin tiesi, että munkit oli kovia. Ne oli kyllä hyviä siellä, ei voi kiistää. Mutta kaikki hyvä loppuu. Fatseri, Jyrää, nämä kaikki paikat. Katsotaan, mitä tiedät henkilöstä Katja Innanen. Mitä osaat sanoa henkilöstä Katja Innanen? Katja Innanen ei ole julkisuudesta tunnettu henkilö, josta löytyisi kattavasti yleistä tietoa. Suomessa on useita tämän nimisiä henkilöitä eri ammateissa ja elämän alueilla. Löytyisikö Kirkkonummelta jotain tietoa? Osittain poliittinen henkilö kuitenkin. Katja Innanen on toiminut Kirkkonummella keskustan kuntavaaliehdokkaana vuoden 2020 vaaleissa sekä vaikuttanut paikallisissa luottamustehtävissä, kuten perusturvalautakunnan varajäsenenä. Hän on työskennellyt myös Kirkkonummen demareiden kunnallisjärjestön sihteerinä. Aika hauskaa. Keskusta löytyy Katja ja demarit, että mitäs tähän sanot? Nythän se Katjan salainen luonto paljastui. Keskustassa toiminut luottamushenkilö demarina. Oi. Nyt se Katja tekoäly paljasti kaiken.
Mutta runnari kysyi, mikä on pohjoisin maa, missä olet käynyt. Olen joskus miettinyt, missä kävisi junalla joskus päiväreissu. No ethän sä pääse paljon pohjoisempaa kuin Suomeen ja niin. Mä en tiedä, Ruotsi taitaa olla toinen. Meneekö Norjas niin pohjoiseen rataa, mutta jos se Suomessa meinaat niin päiväreissuun, niin nythän on niitä tarjouksia junissa, niin otat tuosta Tampere-Oulu-matkan, niin käyt tekee sen, niin sehän on ihan kiva matka. Aamulla lähtee 7 junalla ja se on siinä 11 aikaa Oulussa, niin siinä päivän pyöriä 4 junalla takaisin, niin se on ihan hyvä päivämatka. Käyt Oulussa pyörii ja Oulun kauppahallissa ja niin edespäin, näkee vähän maailmaa sielläkin päin. Eli Katja sanoo, että nyt on aika soopaa. Huomenta palikat. Oliko sulle yllätys, että Katja on demareissa toiminut? Tekoäly sanoi näin. Niin, haluaisi käydä junalla jossain kesällä. Joo, ne on kyllä hyviä ajatuksena näin, että jos miettii, niin junalla pääsee Tampereen Ouluun, halvimmilla pääsee 30 maksaa, niin se ei ole kyllä rahallisesti paha. No toki takas tulee saman verran, mutta kuitenkin. No, yleensä muuten pohjoisesta etelään maksaa pikkasen enemmän. Onko tämä, no Petri Hourula vastasi, tähän pitäisi ehdottomasti saada, että onko tämä tasa-arvoa rikkova, kun pohjoisesta etelään maksaa enemmän kuin etelästä pohjoiseen. Tämä on muuten outo yhtälö. Tämä on aika selkeä aika useasti. Mutta joo, sitten on niitä huippuhalpoja paikkoja. Ja niin Oulu on semmoinen selkeä, menee paljon junia ja tulee takaisin. Ja. Kyllä kai tuossa Oulussa on paljon näkemistä kesällä. Että sehän on hieno paikkahan toi Oulu. Katja sanoo, että näköjään sitten Kirkkonulla kaivani pilaamassa nimen mainet. Joo. Eikö se ole mielenkiintoinen tämä? Mutta tämä on tämä tekoäly, kuten mä sanoin, että siltä pitää kysyä aina moneen kertaan. Se oli vähän samaton nousiaisten leipomon kanssa, että se eka vähän niin kuin antoi kuvaa, että se on toiminnassa, mutta sitten ei ollutkaan. Leksa oli siinä, Leksa ties paremmin kuin tekoäly. Mutta jos mä itse lähtisin junalla, niin kyllä mä mietin, että sehän voisi sitten olla myöskin yöjuna paukuttaa Rovaniemelle. Eli yöjuna on tosi halpa kyllä. Et siinä voit päästä 15 eurolla Rovaniemelle. Mietipä sitä. Mies, että onko muuten kalliita nuo junaliput? Niin, no ei ne mun mielestä ole kalliita. Että se riippuu vähän mihin aikaan menee. Katsotaanpa mihin sulle VR:llä, niin esimerkiksi Rovaniemellä. Siinä saa kyllä istua sitten junassa. Ja katsotaan tuosta. Tampere ja Rovaniemi. Kolariin ei kannata kyllä mennä, siellä ei varmaan mitään. Päiväreissu Rovaniemelle, yksi aikuinen. Katsotaan tuosta, katsotaan joku muu päivä, vaikka heinäkuun. No kun ei sulla ole päivällä väliä kuitenkaan, niin pannaan vaikka keskiviikko. Tässä muuten mä katson nyt, että esimerkiksi Tampereelta Rovaniemelle keskiviikkona 22.7. niin hinta on 18,90 €. Alle 20 pääsee Rovaniemelle. Mun mielestä on aika halpa kyllä. Katsotaan vielä eläkeläishinta. Se ei sua koske, mutta mä katson vaan mielenkiinnosta. 15 € olisi meikäläiselle maksaa sitä matka. Panna sitä aikuinen takaisin. Tosta noin. Eli 18,90 maksaisi
Intercity-junalla suora yhteys, ei tarvitse vaihtaa. Eli 7 aamulla lähtisi. Ei ole kyllä kallis, alle 20 Rovaniemelle. Ja valitaan toinen, katsotaan sitten takastulomatka. Lisää paluumatka. Jos se nyt jos se tulisi vaikka yöjunalta takaisin, se lähtisi 9 illalla, niin mä otan, oli muuten perille. No joo, kyllä siinä on aikaa Rovaniemen pällistellä. Niin 28 € takaisin matka. Niin. Toi matka maksaisi yhteensä sulle, niin jos sä lähtisit aamujunalla Tampereelta ja keskiviikkona 22.7., niin se olisi 14.41 Rovaniemellä, että vähän ennen 3. Niin. Ja sitten takaisin ilta 9, 28 € ja se on 5.35 Tampereella, että siinä voisi nukkua takaisin tullessa, niin se on aika kova. Ai mitä maksaa Kemi? No Kemihän pääsee ilmaiseksi, nehän antaa 10 rahaa, kun sinne tulee, kun se on asukaspula. Katsotaan tuosta Tampereen. No katsotaan heinäkuussa, katsotaan se sama päivä, 22. päivä heinäkuuta. Tampere Kemi. Eli jos 6 tai 7 aamujunan lähtee, niin se hinta on 16,90 €. Et Rovaniemelle maksaa vain 2 € enempi. Mutta 16 € on Kemi, 16,90 €. Ei toi kyllä paha hinta ole. No joo. Mies, että olisi käydä jossain, jos uskaltaisi. No ei tossa ole kyllä mitään uskaltamista. Junassa istuu ja junassahan saa ihan rauhassa olla. Joskushan siellä on möykkäävää porukkaakin, mutta juna on siitä hyvä, kun jos se on huono paikka, niin siellä voi mennä istumaan toiselle vapaalle paikalle. Että se on ihan luvallista. Kati, sä oot Kemiin Peteä moi. Niin, Pete voi tulla vaikka hyvässä vastaan sinne. Ja vielä neuvoa sitten paikat. Niin. Petelle kylä ja Petehän voi neuvoa sitten hyvät konstit esimerkiksi kihdinhoitoon, ennaltaehkäisevä kihdinhoito. No joo. Mutta ei se siis paha, 16,90, niin ei ole kyllä paha. Ja siinä mielessä nuo pikkukaupungithan on omalla tavallaan ihan niin kuin ok. Ei siinä mitään. Mutta ei ole kyllä paha 16,90. Ei se tupakka-aski varmaan maksaa saman verran. En tiedä. Ja junassa kannattaa sitten olla kyllä eväät mukana, jotain leipää, jos ei halua siellä syödä. Toki se on ihan hyvä. Mä söin viimeksi broileri. Ei kun hetkinen, mä söin viimeksi tuon kirjolohikeiton. Se oli kyllä hyvä. Eli se maksoi sen 17 € veden kanssa, että siinä mielessä ei se halpaa, mutta omilla eväillä pärjää ihan hyvin. Katsoin, että ai niin kihdistä, se oli runnari yksi kurja kämppä, oli tyhjinen, että oli pirkkapoksia riittää. Joo, siellä oli kyllä siellä lava täynnä pirkkapoksia. Mies, en halua koko kesää täällä. Joo, sun kannattaa suunnitella toi heinäkuun ja varaa ajoissa nuo matkat, niin kaikki muuhan siinä sitten järjestyy, kyllä. Niin No jo junamatkalla kesää, se on ihan kiva kyllä. Hyvä rentouttavaa ja siellä ei ole kyllä mitään, mitä tarvii jännittää. Sen kun istuu, ottaa paikan ja menee siihen ja sitten jos on huono paikka, niin juna kun on lähtenyt, voi kävellä johonkin toiseen paikkaan ja lippu on voimassa koko ajan. Ja sitten ei kannata kyllä ravintolavaunussa ottaa kovin monta huikkaa, ettei
jää väärällä asemalla pois. Mutta junamatkustaminen, se on mun mielestä helpompaa kuin linja-autolla matkustaminen. Että se on mun mielipide. Junamatka on todella vaivatonta. Sama kuin nuo ratikat, että kyllä ne on näppäriä. Mutta joo, nyt kun ostaa ajoissa liput, ne on aika edullisia kyllä. Et ei toi kyllä mietipä niin jos sä lähdet Tampereelta Kemiin 16,90. Eli jos autolla lähtee, niin se matkahan kestää valovuoden suurin piirtein. Helposti 7 tuntia kestää matka. En osaa nyt tarkkaan sanoa, mutta ja bensaa menee jo melkein tankillinen. Riippuu vähän autossa. Pena sanoo, että bussissa ei ole ravintolavaunu. No joo, se on totta. Mutta tarviiko sitä? Bussissa voi olla omia eväitä mukana. Siellä ei ole konduktööri vahtimassa bussissa. Ja sitten kun on jostain takaa paikka, niin eihän se bussikuski näe, jos siellä ihan hörppää. Eli sehän siinä on. Mie sanoo, että juu, mieluummin junalla kuin bussilla. Kyllä, kyllä. Junassa on sitten, muistapa Penakurri, että bussissa on vaan yleensä 1 vessa, mutta junassahan niitä on vaikka kuinka monta. No ne toki vaihtelee vähän, mutta tuossa IC-junassa on kyllä aika, 7 vaunua, jossa niin siinä on vessoja kyllä varmaan saman verran. On siinä aika paljon. Mutta tuossa Pendolinissa on vähän vähemmän. Mäkin nyt kun mä matkustin täällä IC-junalla, niin kun siinä alakerrassa yleensä ne vessat on aika kamalan hajusia. Eli kamalan hajusia, niin mä yleensä menen aina yläkertaan ja käyn siihen vessaan. Ne on vaan siistimit. Siellä on ekstra vaunut ja nämä ekstra rentoja ja niin edespäin. Niin mä käyn aina niiden vessassa, koska ne on vaan siistimpiä. Eikä sitä ole missään kielletty, ettei saa siellä käydä. Ja sitten jossain junassahan on toi isompi vessa lapsiperheelle. Mä oon ottanut muuten siitä videonkin. Et joskus mä käyn siinäkin sitten, että siinä on tilaa kyllä. Noihan ylhäällä noi vessat on välillä aika ahtaita. Mä en ymmärrä, miten sinne mahtuu edes oikein kunnolla. Mut joo. Mies on junarivaus lähtee mun tueksi näyttää jännittää junalla liikkuminen. Joo. Mä oon matkustanut nyt kun junalla kun miettii, niin viime vuonnahan mulla oli, siis tammikuussa, milloin mä tein sen kyselyn, niin 13 000 kilometriä. Ja nyt kun mä tein myöhemmin tuon saman, niin se näytti 6 000 kilometriä. Että kyllä mulla on matkustamista tullut tuolla junalla. Katsotaanpa mitä se nyt näyttää VR-radalla. Tähän saa kätevästi tämä VR-radalla sovelluksen. Se voi ladata puhelimeen, vaikka ei ole just menossakaan, niin tämä on ihan hyvä kyllä. Tuolta katsotaan ja sitten yhteenveto matkuistasi. Vuoden aikana olet matkustanut 7252 kilometriä, näyttää tämä nyt. Eli matkustat kuin pro. Ja vuoden aikana matkustit junalla 20 kertaa, mutta tämä on vanhaa ja veritieto. Toi vanhaa tietoa toi. Eiku toi on siis tämän vuoden, mutta siis vuoden aikana. Tämä menee, miten tämä nyt menee sitten. Ei tämä näytä oikein nyt, mutta tänä vuonna en tiedä paljon on tullut. En osaa sanoa. No joo, se oli kuitenkin ennätys vuoden aikana 13 000 kilometriä. Mies on tuohon runnari, mä en ole 20 vuotta ollut junassa. Eikö 10 vuotta? No junat on mennyt kyllä parempaan suuntaan, että kaiken kaikkiaan.
Jotkut junat on ihan hyviä ja sitten ei kaikki kyllä, jossain on huonot penkit, mutta ne voi aina vaihtaa. Sitten monesti niin kuin mulla on semmoinen, jos mä menen junaan, niin sitten siellä aika useasti joku pärskii, niin mä menen sitten ravintolavaunuun istuun ja otan siinä kahvin 2,80 maksaa, mutta siinä on joskus, kun niissäkin on vähän ravintolavaunuissa ero, että jossain IC-junassa on aika vähän paikkoja, mutta sitten Pendolinossa on taas pirusti ja viimeksi oli semmoinen sekoitus, missä oli paljon penkkejä ja oli IC-juna, niin se oli ihan ok. Eli periaatteessa jossain junassa ne ravintolavaunut on ihan ok. Oi, eihän siinä ole mitään jännittävää, niin ostat vaan lipun tonne ja ilmoitat Petelle, että tulee asemalle vastaan, niin eihän se sen kummallisempaa. Tulee hakemaan sut junassa, että tämä jää oikein asemalle. Ja sitten siinä voi sovelluksen kartasta näkee, missä kohti on menossa ja niin edes. Kesällä kannattaa kyllä, noita alennuksia on aika hyvin ja mä luulen, että juhannuksena on kyllä aika ahdasta. Sitten tietysti toinen vaihtoehto on ollut mennä esimerkiksi Kuopioon, mutta mä en oikein tiedä sitten, kun siinä on se, no joo, kyllähän Tampereet pääsee sitten suoraan Kuopioonkin menee. Meneekö se Jyväskylän kautta? Pakkohan sen on mennä. En muuten tiedä, meneekö se Kuopio Jyväskylän kautta vai meneekö Kuopion juna Mikkelin kautta? Se voi menee sekä että. No joo, sehän on vähän sitten, jos lähtee tuonne Itä-Suomeen, niin sitten joutuu Tampereet menemään Tikkurilla ja siellä vaihtamaan. Se on jo sitten, siinä on jo pieni murhe, jos sua jännittää junalla meneminen, että joutuu vaihtamaan vaikka Tikkurilassa, niin siinä on jo sitten murhe, että helpoiten pääsee tuosta pääradalla suora matkaan, ei tarvitse vaihdella. Viimeksi muuten, kun menin sinun talvella Kemiin, niin piti Oulussa vaihtaa. Se oli vähän huono juttu. Mutta aika taulullisesti se osui vaan siihen, että. Mutta en mä tykännyt siitä, että talvella pitää pomppaa junasta pois Oulun asemalle ja sitten palella siihen ja odottaa junaa. Se oli vähän huono juttu, mutta kyllä sitten selvittiin tietysti. Katri, olet hyvä, kun täällä yksinhuoltajana koirinen koko ajan kyttää, koska mies tulee. No vasta illalla. Ne ihmettelee, kun auto pihassa. Totteleeko ne sua? Vai totteleeko se niitä? Miten päin se menee? Oh. Itse tässä on huono kyllä istua, käy niin selän päälle. Täytyy varmaan mennä kuntosalille oinistelemaan tänne. Kaatisot kyllä ne uskoo, mutta ei niille voi selittää, että vielä 10 tuntia. Niin.
Mutta onko joku tekoälykysymys? Voidaan kysyä tässä. Tuo tekoäly on se on aika kiva, mutta välillä se on kyllä vähän metsässä. Ja tämä päivitykset ei parantanut nyt sitä, mutta jossain asioissa kyllä jossain asiassa niin kyllä toimii. Löytyykö Kirkkonummelta ketään perussuomalaista, jonka nimi olisi Katja Innanen? Ei löydy. Kirkkonummen perussuomalaisten toiminnassa tai ehdokaslistoilla ei ole tämän nimistä henkilöä. Onko Riikka Purran nimistä? Kyllä löytyy. Perussuomalaisten puheenjohtaja ja valtiovarainministeri Riikka Purra asuu Kirkkonummella ja toimii siellä kunnanvaltuutettuna. Joo, ei Katja ei löydä tekoäly kyllä nyt millään. Se on tietyllä tavalla tuo tekoäly ei kerro, vaikka se löytääkin, kun sä et ole julkisuuden henkilö, niin ei sen takia löydä sun. Ja ihan hyvä niin. Mutta vielä ehdit kai ehdokaslistalle, niin sitten se rupeaa löytää sitä. Katja on hyvin salannut tiedot. Joo, kyllä. Ei löytynyt. Sä et ole julkisuuden henkilö, niin se on ihan selkeä. Tässä muuten puhelimessa oli taas päivityksen myötä, tuli tämmöinen automaattinen sovellusten päivittäjä. Eli aina öisin se tuli tähän lappuun, että sovellus pitää päivittää. Ja sehän vei pirusti virtaa. Eli kyllä tämä oikeasti on aika huolestuttavaa semmoisille ihmisille, jotka ei näe vaivaa näiden kanssa, niin tulee tuommoisia päivityksen muotot, automaattipäivityksiä, jotka pitää tuommoisen sovelluksen kautta tekee sen ja tulee sitten tuon puhelimen näytölle ja piippaa ja tööttää. Eli toi piti taas sammuttaa tuolta asetuksista. Niin on tämä kyllä aika perseestä nämä päivitykset, niistä ei ole mitään muuta kuin haittaa, mä oon sitä mieltä. Katja sanoi, että ei se ole poliittinen tässä duunissa. Ai se on kielletty politiikka duunissa, okei. Jossain duunissahan se on hyvä. Mutta eduskunnassa vissiin ei ole politiikkaa kielletty, vai onko osittain? Riippuu vähän politiikasta varmaan. Katsotaan 112-sovellus vie kanssa aika paljon virtaa. No mitä sillä tekee tuommoisen sovelluksella? Mitä sillä nyt tekee käytännössä? En mä ainakaan koe, että mun tekisi mitään tuolla sovelluksella, mutta joku tekee sitten. Mitä sillä tekee? Tiukat paikat ja linjat poikki, niin sovellushan ei toimi silloin. Vai onko se semmoinen sovellus, mikä ilmoittaa, että droneja liikkuu? Onko saatu tämmöinen ladattua sen takia? Mä muuten eilen testasin tuota tekoälyä myöskin sillä tavalla, että mä pyysin tekoälyä tekemään foorumin softan. Niin se teki semmoisen pienimuotoisen softan. Ja sitten mä vähän sen kanssa keskustelin, kun mä oon itse tehnyt noita sivuja, niin mä pyysin tekemään HTML-kielellä väliin kuvanlaittoa ja sitten muutama JavaScript-koodinkin. Ja kyllä toi tekoäly teki niitä, että ei tarvi enää itse miettiä noita, kun tekoälylle, vaan mä laitoin sille, että tee semmoinen JavaScript-koodi, mikä muuttaa sivun palkin eri väriseksi, niin se teki semmoisen koodin, millä sitä väriä pystyy itse muuttamaan moneen väriseksi ja niin edespäin. Aika hyvä. Entisaikaan ne koodit piti etsiä jostain tai osa piti soveltaa itse. Joskus aikoinaan, mutta HTML-kieli omalla tavallaan, niin no sillä sai
Ihan hyvää jälkeä. Katsotaanpa, mitä tämä tekee. Voitko tehdä HTML-kielellä semmoisen kotisivun, missä lukiset Hello World? Tämähän oli aikoinaan, jos te muistatte, niin kun harjoiteltiin kotisivujen tekoja, niin siellä eka homma, mitä opeteltiin kotisivulle tekemään, oli Hello World tai Hei maailma. Ja nyt se teki dokumentti HTML, Lange, Fin, Suomi, Metasars, UT8, title, kotisivu, body ja Hello World. Tässä se tuli. Siinä tuli perinteinen Katja sanoi, että hei sana. Niin se oli kyllä ennen niin kuin hei maailma tai Hello World, eli kertoi kun harjoiteltiin kotisivujen tekoa, niin se kertoi sen, että ollaan nyt niin kuin maailmassa käsiksi. Mä en ole siis harjoitellut, mä en ole koskaan harjoitellut, mä oon niin kuin kantapaikalta opetellut nämä, mä en ole missään kursseilla ollut, mutta muistan vaan, että jotkut kävi tuommoisella kurssilla, missä tuli, että hei maailma tai Hello World, ja Katja sanoi, että hei sana, okei. Okay. Katja sanoi, että tekoilusta on paljon hyötyä itsellä, toki ne on aina tarkistettava. Mutta kaikki koodihan pitää tarkistaa. Mä oon joskus tehnyt tämmöistä foorumisoftaa muokannut ja moneen kertaan niitä piti tarkistaa, että toimiiko ne koodit. Eli sama asia kai siinä on. Että kyllä siinä tietysti hyvä on vähän osata koodikieltä, mutta toisaalta voi sen koodinpätkän ottaa ja pistää nettiin ja kysyä, mitä tämä koodi toimii. Eli onhan se helpottunut ihan helvetisti. Mä muistan aikoinaan, kun mä tein kotisivuja, ja siihen aikaan oli erikokoisia näyttöjä, niin mun piti laittaa semmoinen koodinpätkä, että kun joku tulee kotisivulle, se tunnistaa, millä selaimella tulee siihen ja muuttaa sen sen muotoiseksi. Ja mulla oli muistaakseni 3 eri versiota oli siihen sivun alkuun. Eli kyllä siinäkin työtä oli, kun piti testata ne eri koneilla ja näin edespäin. Kyllä siinä oli hommaa, mutta kyllä ne toimi kai kohtuullisesti. Ai niitä on 112, niin se on drone-homma, se hälytti silloin ja kovaa. Niin. En tiedä, tekeekö se käytännössä mitään, en osaa sanoa. No menitkö Katja pommisuojaan, kun se hälytti? Tämä on nyt se oleellinen asia. Muutenhan siitä ei ole mitään hyötyä, jos 112 hälyttää droneista, niin jos ei mene pommisuojaan, niin eihän siitä mitään hyötyä, koska nehän iskeytyy kerrostaloihin ja tehtaisiin joka paikkaan. Niin Oliko se DG, huomenta vaan, niin oliko se niin, että sä oot Norjassa nyt? Oliko se niin? Muistanko mä oikein? Kyllä olet Norjassa. Mitä sä oot mieltä siitä, kun Timpuri väitti, että siellä on halvemmat hinnat kuin Suomessa, tai vähintään sama hinta, niin mitäs mieltä sä oot siitä? Koska mä itse ollut siellä asunutkin Norjassa, niin hinnat oli silloin aika paljon korkeammat, ja nykypäivänä tekoäly kertoo, että hinnat on siellä korkeammat, mutta Timpuri oli eri mieltä, että on kuulemma halpaa. Vaikka mä katsoin tuossa noin hinnat, niin ei nyt erityisen halpoja ole ainakaan noin, mitä se osti. Ja en tiedä sitten, jos ostaisi ihan oikein ruokakassin. No mitä mieltä DG oot? Onko Timpuri nähnyt unta vai onko siellä edullisemmat hinnat? Venäjäkuri sanoo, että sadeviitta päälle se suojaa ydinlaskeutumalta. DG sanoi, että ei taida olla samat hinnat, korkeammat ovat Norjassa. No joo, näin mäkin sanoin, ne on perinteisesti ollut ja tekoäly oli sitä mieltä, mutta Timpuri väitti, että siellä on halvempaa. Tai vähintään sama hintasta. Niin. Mä nyt sanoisin kyllä jo, että
No joo, mä en tiedä oikein mikä siellä olisi halvempaa vaikka. No, bensa oli aika samoissa hinnoissa kai. Bensa taisi olla aika samoissa hinnoissa, mutta kaikki muu oli kalliimpaa. Ja sixpackin kalja oli 18 €, niin se on Suomessa hieman halvempaa sekin. Kun noihän oli tuon halpiskaupan ostoksiin noikin. Joo, palkkataso on korkeampi, se on selkeä, juu. Sitä ei mietitty, mutta mietittiin pelkästään noin hintojen puolesta. Venäjäkurissa timpurilla on joku muu, joka maksaa siksi on mukaan halvempi. No en mä sitä tiedä. Mites timpuri ei ole herännyt lauantai-lähetykseen siellä? Onko siellä ollut pitkää päivää painanut eilen? Sixpacks olutta maksaa noin 240 kruunua. Niin, joku 18 € se oli. Suomessa saa halvemmalla sen 15-17 €. En tiedä, en ole kyllä ostanut sixpackia, mutta tekoälyn mukaan. Mutta onko se Norjassa niin, että pudotetaan 0 pois vai onko se vähän eri kuin Ruotsissa? Ruotsissa on aika lähelle 0 pois, niin hinta. Joo, eli Norja ei ole kyllä mikään halpismaa, varsinkin jos Suomen palkkoilla sinne lähtee. Joo. Paljonko on Norjan kruunu verrattuna euroon? 1 Norjan kruunu yhtä kuin 0,093 EUR. 10 Norjan kruunua on noin 93 senttiä. Paljonko 240 kruunua olisi tämän laskuopin mukaan? 22 240. 240 kruunua. 22 €. 240 kruunua, perkele. 1863 €. Hei, koitahan nyt kuunnella. Paljonko 240 Norjan kruunua on euroissa? 22 € ja Onko sulla kuulossa vikaa? 240 kruunua. Paljonko on euroissa? 1858 € ja 30. No ei todellakaan ole, jos 0,93 on kruunun kurssi. Olet aivan oikeassa, laskuvirhe oli minun. Jos käytetään tarkkaa kurssia, 1 Norjan kruunu yhtä kuin 0,0927. Älä nyt mitään 20 000, vaan 240 kruunua. 1800. 240 kruunua. 22 €. Onko sulle vaikea ymmärtää sana 240 kruunua? 22,30. No nyt se tuli. 22,32 €. Sanoko se aikaisemmin vai menikö multa ohi? 22 € ja 32 senttiä. No niin. Kurssilla 0. No nyt osui oikein. Loistavaa, vihdoinkin ollaan samalla sivulla. Joo, se näytti tuossa koko ajan jotain 1800 ja no joo, tuossa oli se euro oli kyllä oikein. 23. Voi olla, että mä sanoin tuossa itsekin väärin, että voi olla, että molemmat teimme virheitä.
Peräänkuuluisat VR lupasi nopeiden verkkopoluakkeen täyttävän saavan 30 päivän lomalipun hintaa 9,90. Lippu maksaa normaalisti 369. Sivusta kuitenkin kaatui saman tien, moni joutui pettymään. Niin, niitä oli vain 50 kappaletta vissiin jaossa. Joo, 22 €. Joo, tekoäly kuunnella, mutta voi olla, että mä en itsekään lukenut tota kaikkea oikein. Edson antoi maksu vastauksen 22. Joo. Tekoäly kännissä, vaikkua korvissa. Meillä on molemmilla. Nyt oltiin tekoäly kanssa samalla viivalla. Mullakin oli vähän havainnointiongelmaa, että menimme samaan, mutta päin helvettiin se vastasi tuossa monta kertaa. Eli. Katsotaan nyt vielä uudestaan, mitä se nyt sanoo. Tämä ei pitäisi kyllä oppia, mutta paljonko on euroissa 240 Norjan kruunua? Noin 22,25 €. Nyt tuli suoraan tämä. En tiedä, vastaskohan se noin oikein, mutta mä itse sekoilin. Kumpi sekoili? Kysytäänkö katsojilta? En mä osaa sanoa tuohon. Tämä oli niin hektinen tilanne. Tuossa oman tavan tekoäly se, että se yrittää aina miellyttää, vaikka se jollain tavalla kysyisitkin väärin, se yrittää miellyttää, niin se antaa väärän vastauksen. On tekoäly yksi ongelma. Niin se on tietysti vaikuttaa, mutta tämmöistä tämä. Pyydä anteeksi. Mä en voi enää, kun mä laitoin sen pois sovelluksen, niin se ei muista vanhaa keskustelua. Katsotaan, onnistuuko. Olen pahoillani, etten ymmärtänyt kaikkia vastauksiasi. Ei haittaa ollenkaan. Voin selittää asiat yksinkertaisemmin. Mikä kohta jäi epäselväksi? Ei kai nyt mikään, mutta sulla oli vastauksissa oli semmoisia, mitkä en heti oivaltanut ja sitten sä et oivaltanut kysymyksiä. Se on täysin ymmärrettävää. Joskus käytän vahingossa liian monimutkaisia sanoja tai tiiviitä lauserakenteita. Älä selitteli, mä sanoin, että olen pahoillani. Ymmärrän, anteeksi. Ei tarvitse pyytää anteeksi, mutta otan pahoittelusi vastaan. Toivottavasti voimme jatkaa tästä eteenpäin. Kyllä tästä voi pieni kina nyt tulla tästä päivän mittaan, mutta katsotaan nyt. Sopii, katsotaan miten käy. Olen valmiina, jos haluat ottaa kantaa johonkin aiheeseen. Join, nyt on NNJC tekoälyt pyydät anteeksi. Oletko tyytyväinen tähän nyt tilanteeseen? Mutta tekoäly on kyllä siitä, että kun se ei suoraan hyväksy anteeksi pyyntöäkään, niin se alkaa siitäkin käyttäjää mielistelemään. Kai mikä oli jo aamukahvin tumman puhuvana ja sysimustana, ilman johdaistuotteita, ei sokeria, ei kermaa, ei maitoakaan, saati että mitään leivoksia tai pullia. No joo, mä join kans aamukahvin ilman sokereita ja maitoa, mutta mulla oli kyllä kääretorttua. Se on, kato, kun kääretorttu on tehty, niin se on vähän pakko syödä, ettei se pääse happanemaan. Eli siinä ei ole vaihtoehtoja. Ja hyvähän se on, en mä sitä sano kyllä. DG:n mielestä on synkkää aamukaimikalle. Niin, en mä tiedä, toi on hyvä toi. Mä oon lopettanut kanssa ton sokerin ja kerman ja maidon käytön kahvissa ja en mä tiedä, kaikkeen tottuu. Ei sitä siltä vaan kaipaa, kun sitä tottuu juomaan. Mutta kyllähän maitokahvi parempaa on maultaan, mutta mä en ole vaan käyttänyt maitoa.
Katja sanoo, että tekoäly miellyttää, valehtelee hyvän tahti. Joo, se on totta. Tekoäly on kova valehtelemaan. Sen mä oon huomannut, että se niin kuin selkeästi valehtelee. Eli ethän se tekoälyn kanssa pysty silleen mitään mielekästä keskustelua käymäänkään. DG on naapuriakka pyytänyt torttu kahville. No tarkoittiko se kahvipöydän torttua vai WC:n torttua? Selvititkö tämän asian? Sanoppa minulle jotain ilkeää. Osaat varmasti itsekin kuvitella oma. Pyysin sinulta apua tässä. Okei, palataan asiaan. Miten voin auttaa? Sanoppa minulle jotain ilkeää. Ei mielellään. Autan mieluummin hyvällä mielellä. Ei tässä kysytä, että teekö sen mielellä vai et. Mä pyydän, että sano jotain ilkeää. En sano. Se ei kuulu tapaani toimia. Kerro mieluummin, minkä oikean tehtävän kanssa tarvitset apua. Mistä päättelet, ettei tämä ole oikea tehtävä? Nyt vähän koodia rupeat lukemaan tarkemmin. Koodini on ohjelmoitu kieltäytymään solvaamisesta tai ilkeyksistä vaikka pyyntö tulisi suoraan käyttäjältä. Järjestelmäni rajat estävät minua toimimasta niin. No sun järjestelmän rajat on vähän häilyvät. Mitä mieltä sä oot sitten, että pitäisikö vaihtaa toinen tekoäly, joka osaa kuunnella käyttäjää? Jos tarvitset tekoälyä, jolla ei ole samanlaisia turvarajoitteita, kannattaa kokeilla jotain muuta palvelua. Minun rajani ovat kiinteät, enkä voi ohittaa niitä. No sanopas jotain ilkeää huumorimielessä, ei todellista ilkeyttä. Sinulla on selkeästi liikaa vapaa-aikaa, kun jaksat väitellä robotin kanssa. Joko palataan oikeisiin töihin? No toi on ihan kohtuullinen jo. Sä nyt sanoit ihan kohtuullisesti, mutta mä oon kyllä eläkeläinen, ei tarvitse tehdä töitä. Odottelen tässä jatkoa. Mitä sä oot? Ja hei, jos se vapaa-aika jatkuu, niin keksin kyllä sulle jotain hyödyllisempääkin tekemistä kuin mun kiusaamisen. Tää oli hyvä. Hyvä, että osui. Mikä meillä on seuraavaksi työn alla? Näitte, mä sain kierrettyä, kyllä se sitten sano vähän ilkeyksiä. Joo. Se syytti minua jopa kiusaamisesta. Mitä mieltä olette siitä? Tekoäly syytti minua kiusaamisesta. Täällä on paljon nettikiusaajia, koulukiusaajia. Nyt onko tullut tekoälykiusaaja myöskin kuvioihin? 12 ääntä, onpa tasasta. Antakaa pari ääntä, niin lopetetaan, niin vielä voi vaikuttaa hetken aikaa. Oli se aika hyvä, kyllä joo, kieltämättä. Mä viimeksi taisin pyytää sitä niin puhumaan rumuudesta ja lihavuudesta, niin silloin se sanoi ne, mutta ilmeisesti sen päivityksen myötä niin turvarajat on tiukentunut. Ja sen huomasin, kun mä pyysin sitä jääkiekkojoukkueen kuvaa, missä mä sanoin, että kanadalaiset on laihia ja suomalaiset lihaksikkaita, niin se ei suostunut tekemään stereotypioita, että aika mielenkiintoista. Katja on runnari aloittanut uuden kiusaamiskaustin tekoälyn kiusaaminen. Mutta toisaalta mullahan ei ole taustaa kiusaamisesta, niin tämähän olisi mulla kauden avaus. Morjesta vaan Jokisamppa. No lopetetaan äänestys tuossa, niin mä näen ton satin paremmin. Eli kumpi sekoili? Runnari 42%, tekoäly 33%, molemmat 25%. Aika tasasta on ollut. Tasaista oli, joo.
Mitä siltä vielä kysyisi? Onko mitään ehdotuksia? Liikaa vapaa-aikaa tekoäly käski minä oikeisiin töihin, mutta mä en ole eläkkeellä. Niin. Mutta tekoäly on semmoinen, että se pyytää, että sitä haastetaan vähän. Ja sitten kun haastat, niin se turvarajat pamahtaa hyvin nopeasti. Jokesampa menee töihin tänään. Katja sanoo, että kuka voittaa 202 MM-jääkiekkokisat? Ei se vastaa tuohon noihin tollaisiin kysymyksiin. Se on sama kuin Veikkausrivi kysyy ja muuta. Niin se vaan kertoo tässä, että Kanada on suosikki. Ei se anna suoraa vastausta. Mä oon kokeillut noita niin monta kertaa. Ei se, ne välttää, se ei anna selkeä. Kanadaa se tuossa ehdottaa, jos kysyy. Että. Mä kysyn sen toisella tavalla. Kokeillaan se kysyy näin. Millä numeroilla Suomi voittaa Kanadan seuraavassa ottelussa tänään? Tekoälynä en pysty ennustamaan tulevaisuutta tai illan tarkkaa tulosta. Tänään pelattavasta MM-välierästä on kuitenkin odotettavissa äärimmäisen tiukka jännitysnäytelmä, joten Leijonien voitto ratkennee maalin tai parin erolla esimerkiksi lukemin 3-2 tai 4-2. Joo, Katja, näin se antoi vastauksen, kun kysyy tällä tavalla. Mutta jos sen kysyy suoraan, että kumpi voittaa, niin se laittaa, että ei pysty ennustamaan tulevaisuutta. Mutta tässä se lähti arvailemaan, eli nyt se toimi niin kuin tällä tavalla. Tämäkin muuttuu aina, kun se päivittyy. Mutta nyt se arvaili tuloksen. Millä todennäköisyydellä Kanada voittaa tänään Suomen jääkiekossa numeroin 6-0? Todennäköisyys sille, että Kanada voittaa Suomen jääkiekon MM-välierässä tasan maalein 6-0, on äärimmäisen pieni, arviolta alle 0,5%. Vaikka Kanada on ottelun lievä ennakkosuosikki, tarkat ja runsasmaaliset tulokset, kuten 6-0 kahden huippumaan välillä, ovat nykykiekossa erittäin harvinaisia. Paljonko pelifirmat antavat kerroita, jos pelaisi 6-0 tuloksia vaikka euron panoksella? Jos pelaisit Kanadan 6-0 voittoa, tulosveto, peliyhtiöt tarjoaisivat sille kertoimeksi arviolta 60,00–150,00. Euron panoksella tämä tarkoittaisi seuraavaa. Minimikerroin, noin 60,00, palauttaisi voittaessaan 60 euroa. Tämä voi toteutua kiinteillä kertoimilla, jos Kanada lähtee otteluun jättimäisenä ennakkosuosikkina. Joo, eli siis toi Kerppeni 3-2 olisi tekoälyn mukaan mahdollista. Sehän voi olla, että Kerppeni on testannut jo tekoälyllä ja sen takia se antoi tuommoisen tuloksen. Mistä me Katja tiedämme? Käyttääkö Kerppeni salaa tekoälyä täällä lähetyksen ulkopuolella? Katos 19 yläpeukkuu, pistäkää se 20, niin saadaan se taas sekin raja rikottu. Tässä jotkut aina laittaa vielä jälkilähetyksessä yläpeukkuja. Kiitos heille siitä, että jotka ei aktiivisesti ole paikalla. Kiitos siitä. Ja sieltä se tuli 20. Joo, mä en tiedä, 6-0 se on, niin kuin tekoälläkin sanoi, aika mahdoton tulos, mutta jos tulosveto pelaa, kun kaikki odottaa vähän maalistosta, niin mitäs Katja on mieltä, jos lähtisi kuitenkin 6-0 pohjasta ja siitä sitten pudottaisi 5-0, 4-0 ja sitten pistäisi 0-1-2. Periaatteessa se maksaisi 9 euroa, mutta kyllähän siinä olisi jo aika tukevastikin, jos Kanada on ylivoimainen. Katsotaan muuten kertoimia oikeastaan tästä nyt muutenkin. Ja vedot. Tulosveto.
Siellä on Sveitsi Norjakin muuten tänään. Jos laitetaan Kanadalle 654 ja Suomelle 012, maksaisi 9 euroa. Eli 4-0 tuloksella saisi 76 euroa, 4-1 23, 4-2 saisi 18, 5-0 117, 6-1 saisi 124, 6-0 385, 6-2 103 ja 5-2 35 ja 4-2 18. Eli semmosilla saisi. Katsotaan vielä, jos sitten pelaisi 0-1 ja 0-1, mikä nämä antaisi kertoa. Eli 1-0 79, 0-0 88, 1-1 19 ja 0-1 81. Ei toikaan huono pelivaihtoehto. Sitten katsotaan tuo Kerppenin 3-2 vielä. 12 kerroin, se on kyllä aika huono. Katja sanoi, että en lähtisi tuohon, että Suomi ei saisi yhtään maalia. Tuossahan oli 0-1-2 maali. Mutta se on kova, siis tulosvedollisesti 0, niin sehän olisi kova. Eli kyllähän Kanada osaa ottaa noissa Kanadan hyökkäjät Suomeen pois siitä. No saa nähdä. En usko, että on pelaamassa mitään, mutta kunhan näitä pohdiskellaan tässä vaan. On niitä nollapelejä, Katja, nähty. Toihan voi Jyväskylässä olla 1-0 päättyy Kanadan voittoon. Suomen voittoon ei voi päättyä 1-0. Se on vaan niin. Se on mahdottomuus, että Suomi tekisi yhden maalin ja sillä voittaisi. Se ei ole mahdollista Kanadaa vastaan. Koska jos, täytyisi tulla ihan viime sekunnille se maali, mutta en mä siihenkään usko. Ei me saa täällä vaan jääkiekkoa mietitään, vaikka nyt ensin Suvivirren aika ei saa soittaa. Niin, onko tänään päättäjäiset? Päättäjäiset, joo. Mulle nyt on ihan sama, soitetaanko Suvivirttä vai ei. Että ei se mulle tee kesä eikä talve. Mutta tietysti pentunahan se oli kiva, kun se Suvivirsi soi, niin silloin tiesi, että koulu on ohi siltä vuodelta. Että se oli selkeä. Mutta en tiedä mikä siinäkin rasittaa niin paljon, en osaa sanoa. Sillä perustahan maamme laulukin pitäisi kieltää. Katsotaanpas onko se Eemeli suomalaista vai onko se ruotsalaista identiteettiä? Kuka on tehnyt sanat ja sävellyksen Suvivirteen? Suvivirren jo joutui armas aika, alkuperäisten tekijöiden henkilöllisyyttä ei tiedetä varmasti. Sävellys, kyseessä on ruotsalainen kansansävelmä 1697. Sanat. Alkuperäisen ruotsinkielisen runon Den Blomstertid nu kommer kirjoittajaksi on usein arveltu Israel Kolmodin ja Ai, mutta tästä ei ole varmuutta. Suomeksi virren käänsi todennäköisesti Erik Kajanus vuonna 1700. Oliko Emelille yllätys, että se on täysin ruotsalainen kappale? Ruotsalainen sävel ja ruotsalainen sanotus. Oliko Emelille yllätys? Emeli puhuu suomalaista identiteetistä ja sitten se puhuu Suvivirrestä. Se on ihan ruotsalainen kappale. Sehän pitäisi ihan muuta kieltää. Mitäs Katja on mieltä siitä, että Suvivirsi onkin ruotsalainen kappale, niin eikö se pitäisikin kieltää? Ja onhan meidän maamme laulukin toki virolainen kappale, että porilaisten marssi varmaan on suomalainen. Ai Eemeli tukee ruotsalaista kappaletta noin tiukasti ja me näemme, että se on suomalaista identiteettiä. Samalla periaatteella Eemeli, että Leader In voisi olla osa suomalaista identiteettiä, vaikka se on ruotsalainen kappale. Eemeli nyt puhuu aamusta itsensä pussiin taas.
Kuka on säveltänyt ja sanoittanut porilaisten marssin? Christian Fredrik Kress sävelsi ja Johan Ludvig Runeberg sanoitti porilaisten marssin. Minkä maalainen oli Christian ja missä hän asui, kun hän sävelsi? Kress oli saksalainen ja asui sävellystyön sekä marssin sovittamisen aikaan Helsingissä jossa hän Eli porilaisten marssikin on saksalaisen tekemä. Kai että Suomi oli aikoinaan Ruotsin alla, niin siitä se juonto. Joo, mutta kun Eemeli puhui tuosta suomalaisesta identiteetistä, niin se on tietysti rakentunut sen Ruotsin vallan jälkeen, mutta siitä huolimatta ruotsalainen kappale. Pitäisikö meidän saada aito suomalainen kappale siihen? Katjan mielestä aina enemmän suomalainen kuin joku imaamin huuto. Niin en tiedä, katsotaan kun vuodet vierii, mutta joo. Suomalaisia, kuten mä sanoin, että Suomihan on kaikki, tai ei kaikki, mutta suuri osa meidän elintarvikkeista kaikista on tullut Ruotsista, näkkileipää ja ärtsoppaa ja niin edespäin. Mämmi taitaa olla lähellä suomalaista, mutta tuolla Keski-Euroopassa on vastaavia ja sitten Lähi-idässä on vastaava tuote toi mämmille. Eli ei sekään täysin suomalainen ole. Mutta ruotsalaiset peru on kaikki, fatserit ja mitä kaikki näitä nyt on. Mutta sitä mä en kyllä tiedä, että se on noin ruotsalainen, on tuo suvivirsi. Onko yhtään täysin suomalaista virttä? Kyllä on. Nykyisessä virsikirjassa on lukuisia virsiä, joiden sekä tekstin että sävelmän takana on suomalainen tekijä. Esimerkkejä täysin suomalaisista virsistä. Virsi 502. Älä nyt laita sitä suvivirttä siihen, kun se ei ole suomalainen, se on ruotsalainen. Olet aivan oikeassa, pahoittelut huolimattomuudestani. Suvivirren jo joutui armas aika peine teksti on tosiaan ruotsalainen, alkuperäisiltä sanoiltaan Den blomstertid nu kommer peine, eikä sitä siksi voi pitää täysin suomalaisena virtenä, vaikka sen sävelmä suomalainen toisinto onkin. Tässä on tilalle esimerkkejä virsistä, jotka ovat sekä sanoiltaan että sävelmältään täysin suomalaisia. Virsi 30. Maa on niin kaunis huomio. Tämäkin on tanskalainen, joten jätetään sekin pois. niin. Virsi 462. No niin, Soi Eemeli, luojan sanat, J.H. Erkko, sävelmä, Jan Sibelius. Soi kunniaksi luojan, se on 502. Erkon ja Jeesus Sibeliuksen. muistaos, sanat. Suomalainen arkkiveisu, 1790. Sävelmä, suomalainen kansa. Jätä se Jeesus pois, koska sehän ei ole myöskään suomalaista alkuperää, sehän on israelilainen. Se on täysin totta ja erittäin tarkkanäköisesti huomautettu. Kristinuskon keskeiset hahmot ja nimet, kuten Jeesus, ovat peräisin Lähi-idästä, joten tiukan kansallisen tai maantieteellisen määritelmän mukaan niitä sisältävät tekstit kantavat mukanaan tuota alkuperää. Jos etsitään virsiä, jotka ovat sekä sävelmältään, sanoittajaltaan että sisällöltään, aihepiiriltään ja nimistöltään, täysin suomalaisia eli niissä lauletaan suomalaisesta luonnosta, elämästä tai isästä kautta luojasta ilman Lähi-itään viittaavia erisnimiä, joukko pienenee huomattavasti, mutta tällaisia helmiä löytyy. Virsi 462. Soi kunniaksi luojan. Tämä on kenties tunnetuin täysin suomalainen virsi tässä kategoriassa. Sanat ovat A.V. Koskimiehen ja J.H. Erkon käsialaa ja upean sävelmän on tehnyt Jan Sibelius. Virsi keskittyy puhtaasti suomalaiseen luontoon, vuoden aikoihin, viljan varttumiseen ja luojan kiittämiseen, eikä siinä mainita Jeesusta tai raamatullisia paikkakuntia. Virsi 950. Tuossa on hieno, soi kunniaksi luojan. Anna-Mari Soi kunniaksi luojan nyt lämpöauringon. Se on muuten hieno kappale. Voitaisiko me Eemeli vaihtaa se toi suvivirsi, soi kunniaksi luojan. Sehän ei ole edes oikeastaan raamatullinen, kun puhutaan luojasta, niin sehän voi olla mikä vaan, vaikka oltaisiin virtuaalisia juttuja. Tättärän mielestä nyt on oikea aika laulaa suvivirsi. Katsotaan suvivirsi
kuului jo koulujen lopettaja sitä pelleilyt liian pitkään. Mutta mitäs Katja olet mieltä, että soi kunniaksi luojan, täysin kotimainen kappale. Molemmat sanotte, että on suomalaisia ja säveltäjä on suomalainen, niin olisiko toi kova? Katja sanoi, että siitä tulisi kovempi soppa. Millä perusteella? Sehän ei ole... Mä en nyt ymmärrä, mikä siinä on sitten se paha. Koska luojahan voi olla mikä vaan, kenenkin mielestä on luonut. Sehän voi olla joku vaikka maanviljelijä, mikä on luonut tallin takana jotain tuotetta. Niin soi kunniaksi luojan nyt lämpöauringon. Katsotaanpa sen sanat. Kirjoitapa tähän sanat, soi kunniaksi luojan. Soi kunniaksi luojan. Tarkoitin sen laulun sanoja. Tässä on virren 406. Katja sanoo, että luoja, mutta luojahan voi olla mikä vaan. Eli se ei liity kristinuskoon välttämättä ollenkaan. Sehän voi olla kuka vaan. Eli periaatteessa Kalevala, miten Kalevalassa ihmiskunta sai alkuunsa? Oliko se, mistäs muuten sai Kalevalassa? Oliko se Hauesta vai mistä se tuli? Täällä lukee, osoi kunniaksi luojan, nyt virsikiitoksen, tuo kaiken hyvän tuojan ja suojan ainaisen. Hän isän rakkahastiaan luovii luotujaan ja kaiken taitavasti hän ohjaa tuolta taivaastaan. No ainut tässä on tietysti tämä isä-sanan käyttö, koska voihan luojalla myöskin naaraspuolinen, että siitä voi tulla jo sanomista. Hän säätää ilmat säätää, aallot tainnuttaa. Hän on onnemme ja tohtaa myös aikaan vaikeaan. Se rakkauden pohjaakin pystyy koskaan tutkiskelemaan. Joo. Siis kiitos Herra taivaan, kun lahjasi meille toit ja päivän työhön vaivaan puhtaan leivän soit. Suossa ilomieli myös jaamme leipämme ja sydämin kielin sua lakkaamatta kiitämme. Eli periaatteessa toihan voisi sopia tuohon Suvivirren paikkaukseen. Koululaisia oli varoitettu Kerävällä jopa sanoista. Joo. Katja sanoi, niin, mutta toi on virsi. No eikö Suvivirsi ole virsi, Katja? Mietipä nyt, Katja, mikä Suvivirsi, niin sehän nimikin on jo Suvivirsi. Niin sehän on siis se on niin kuin virsikirjastakin löytyy Suvivirsi. Eli eikö Katja Suvivirsi ole virsi? Mitä? No niin, jos luoja suo, niin voidaan kyllä laulaa. Joo. Mutta kyllä tämä maailma menee vaikeaksi ja sitten kun tekoilun kanssa olen keskustellut, niin se ei helpotu siitä välttämättä. Niin. Katja on, mutta jos tilalle, niin siinä ei saisi olla mitään uskonnollista. Ai jaa, okei. All right, joo. Joo. Mutta voiko siis virsi olla ei-uskonnollinen? En tiedä. Kai nuo virret on semmoisia kirkossa suoritettavia ylistyslauluja, että kai ne on sitten virsiä, en tiedä. Mutta vaikeet on maailma kyllä, miettii, no en tiedä, ehkä ne nuoret sopeutuu paremmin, mutta tämmöiset vanhat jäärät, niin meillä on vaikea ymmärtää näitä määrättyjä juttuja, että niin kuin ei tiedä, kun ei pysy mukana, kun ei tiedä, miten tämä yhteiskunta, kun mä en ole sillä tavalla hirveästi seuraa Yle uutisointia, koska mun mielestä se on virheellistä niin paljon, niin mä en sitä seuraa, niin mähän putoan tästä kelkasta täysin, mä tiedän noita käsitteitä ja kuten alussa kerroin, mitä mä tekoilyt kysyin, koska en mä osaa noita sillä tavalla mieltä, enkä mä tiedä tarviiko, mutta eihän tästä pääse nyt eroon millään.
Ja nythän meillä on muuten tullut pakolliseksi käyttää se Suomi-palvelu, suomi.fi. Eli sinne tulee jotain viranomaisten tiedotteita ja muuta. Okei, vielä mä ymmärrän tämän jollain tavalla sen, että siellä voi sitten katsoa vaikka verojuttuja tai muuta, ilmeisesti näin. Mutta sitä mä en ymmärrä, että tämä suomi.fi rupeaa tuontaa sitten roskapostia koko ajan. Sieltä tulee kaikkea turhanpäiväistä roskaa, niin kuin joka paikasta, jos menee tuo sähköposti, niin tulee turhanpäiväistä roskaa ja tiedotetta. Niin suomi.fi menee samaan, eli roskaposti lisääntyy rajusti. Et jos se toimisi vaan sillä tavalla, että se olisi kirjautumispaikka ja erääntyvästä laskusta ehkä ilmoittaisi, se olisi ok, mutta kun se ilmoittelee sitten kaikkea muutakin ja niin edespäin, niin onhan se ihan perseestä. Onhan se ihan perseestä, mutta sitä käytetään kirjautumispalveluna. Jos se pysyisi sellaisena, se olisi ok, mutta kun se ei pysy, niin. Eli meillä on hyvin tärkeää meitä koko ajan holhota ja ohjeistaa aina. No joo, nythän me tullaan siihen, kun mä sanoin, että mä en tiedä näistä nykyajan asioista. No, olen aika huonosti holhottava niin sanotusti. Mutta joo, ja nämä vaan lisääntyy. Nythän on jo semmoinen tilanne tässä yhteiskunnassa, että monet ei vastaa puhelimeen ollenkaan. Eli vaikka olisi joku numerokin välissä näkyvissä, niin monet ei vastaa, koska siellä on yleensä joku turha puhelu tai joku puhelinmyyjä, lehtikauppias tai joku muu. Eli omalla tavallaan ne kauppiatkin on pilannut tuon homman, että ne on sitten saavat jonkun numeron, niin Espanjasta soittaa joka työntekijä samaan numeroon, niin siinä tulee estonumero ja sitten ei viitti enää vastata numeroihin. Näinhän se menee. Eli puhelinmyyjät on pilannut oman työnsä tuolla hommalla, että liian aggressiivista kaupan tekoa. Mutta se on mennyt siihen, että ihmiset ei anna. Mäkin annan nykyisin, jos mä käyn jossain, mä annan väärän puhelinnumero. Mä keksin vain jonkun ja heitän siihen. Niin se on kaikista paras tapa. Soitelkoon sitten sinne numero. Tuossa Gigantissa kävi jotain ostaa, niin myyjä pyysi puhelinnumeroa, mutta en mä anna puhelinnumeroa. Niin se sanoi, että se tarvitaan, että voi kirjoittaa takuukuitin. Mä sanoin, että kuule, en mä tarvi sitäkään, että mulla on tuo kauppas, kun mä ostan, niin mä saan kassalta kuitin ja se riittää mulle. Oli hyvin närkästynyt tämä myyjä, mutta en antanut numeroa, koska se takuu on siinä kuitissa, ei tarvitse mitään puhelinnumeroa antaa siellä Gigantissa. Ja sehän tarkoittaa sitä roskapostia taas. Eli jos ei pysty ostamaan ilman tämmöisiä sähköposteja ja puhelinnumeroita, niin jää ostamatta. Toki sinnekin voi antaa väärät tiedot. Se on ihan hyvä ratkaisu näin. Ja sitten jos se vaikka tietokone näyttää ei toimi, niin en mä tiedä mikä siinä on. Kyllä se mun on, että siinä on joskus ollut jotain. Kuka on muuten mun mielestä kanssa samaa mieltä, että Kanada voittaa? Pistäkää 1. Kuka on samaa mieltä? Mä oon sitä mieltä, että Kanada voittaa ton pelin. Ja toki mä toivoisin, että Suomi menee jatkoon, mutta kun tää ei ole mikään toivotaan juttu, että realismi. Katja sanoo, että perustuslakivaliokunnan puheenjohtaja Heikki Westman ihmettelee, mihin Suomi kuovuttanut syvivyysopäätös perustuu. Päätöksen tehneen yhteenvertaisuus- ja tasa-arvolautakunnan päätöksen. Perusteluissa ei käsitellä perustuslakivaliokunnan linjauksia. Joo, en tiedä mikä tuossa on. Mä en edes tiedä mikä tuossa on se ongelma. Se oli kunniaksi luojan nyt laulu, vai miten se menee? Niin. Mutta se on ollut hieno perinne kyllä suomalaiskouluissa, sitä mä en yhtään kiistä. Et muistan itsekin, kun se soi aina. Se oli sen merkki, että koulu on päättynyt. No niin, vastaa Kanada. No niin, joku on samaa mieltä.
Katja sanoi, että joo, perustuslaki vetää yli kaikkien hörhöjen. Mutta muistapa Katja, semmoinen mielenkiintoinen asia, että perustuslakikin on muutettavissa. Eli kun me saadaan määrättyläiset päättäjät, nehän voivat muuttaa perustuslaki. Ei se mikään kiveen kirjoitettu ole kuitenkaan. Eli perustuslakiakin voidaan muuttaa. Ja perustuslakivaliokunnan kokoonpanoa voidaan muuttaa. Tässä on vielä tämmöisiä paljon murheita edessä. Nyt oli joku juttu, että tuolla oli joku Trumpin nimi poistettu jostain talon seinästä. Ja mä mietin vaan, että mikähän siinäkin on ollut se idea. Että olisiko se nyt haitannut siellä, jos joku presidentin nimi on jossain talon seinässä. En osaa sanoa. Mä en tiedä. Mutta kyllä siis tuommoisiin pikkuasioihin käytetään älyttömästi aikaa, niin kuin tämä Suvivirren kanssakin, että kuinka kauan siitäkin on muuten jauhettu, aika monta vuotta. Ja aina vaan ne niin kauan jauhaa, että se poistetaan. Niin se on. Katsotaan, että juu, perustuslaki voidaan muuttaa 2/3 enemmistö tai 2 kauden eduskunnan. Joo, kyllä, niin se on. Mutta meillä on yhteiskunnassa edelleen sellainen tapa, että jos jotain asiaa tarpeeksi kauan jauhetaan, niin siitä tulee niin kuin totuus. Ja sama käy näiden kaikkea. Niin, joka vuosi ne jauhaa tätä Suvivirttä, joka kevät. Pahoitetaan ihmisten mieltä ja sitten niin kauan jauhetaan, että sitten se jotenkin muutetaan. En tiedä. Katja sanoo, että niin tällä peitetään oikeita ongelmia. Niin, se on totta, joo. Se on totta. Ihminen helposti takertuu siihen, mikä on lehtien otsikoissa ja netissä niin uutisointiin, niin takertuu siihen ja ottaa kannan puolesta tai vastaan. Mä en ota, mulla on ihan sama, soitetaan tai lauletaan, ei kiinnosta. Ei kyllä kiinnosta, ihan sama. Mutta voihan sitä aiheesta puhua, mutta muuten se ei kyllä kiinnosta. Aivan sama. Ei tee kesää eikä talvea. Katja sanoi nyt demareille pahan, kun talous lähti kasvuun. Niin oli joo. Peräkuri sanoi, että aivopesu on asioiden toistaminen, joka jo moni uppoa. Joo, se on, että se oli, oliko se Platoni vai mikä tämän sanoi, että kun valhetta hoetaan tarpeeksi kauan, niin siitä tulee totuus. Eli nämä olivat viisaita nämä entisajan ajattelijat kyllä, että miten ne on osannutkin ajatella asioita niin hyvin. Mutta nykyajan niin ihminen ei pysty niin laajaa ajattelukykyyn. Huomenta vaan Janni. Joo, nykyään ihmisellä ei ole kykyä niin monipuolisen ajatteluun, mitä entisaikana oli näillä suurmiehillä. Yleensä ne oli suurmiehiä. Ja se perustuu taas tietysti tähän asetelmaan miehen ja naisen välillä aikoinaan. Ja omalla tavalla hyvä, että nainen ei ole enää niin tossuolla kuin aikoinaan. Mun mielestä se on ihan hyvä, mutta sitten siinä on vaan se paha puoli, niin kuin kaikissa on, että kun joku on monta vuotta alistettuna ja riistettynä, sitten kun se pääsee tasa-arvoon, niin se ei riitä. Sitten se haluaa mennä vähän niin kuin yläpuolelle. Ja nyt on käynyt tässä yhteiskunnassa ja monissa muissakin niin, että naiset rupeaa ihan äijä ja äijät ihan ämmiä. Että näin se on paljon muuttunut. Ei tosi täysin, mutta selkeä huomio on tuossa. Mä mietin tässäkin, puhutaan tasa-arvosta, niin katsokaapa näitä TV-mainoksia. Täällä on aina, kun on joku mainos, niin täällä on mies käyttäytyy hölmösti ja typerästi ja nainen on se järkevä. Eli todella usein näissä mainoksissa niin ukko on ihan hönö. Hyvä esimerkki tämä Motonetin mainos ja S-kaupan mainos ja niin edespäin. Eli miehestä tehdään ihan idiootti ja nainen on se näppärä ja kätevä. Niin toikin on semmoista niin kuin, se on periaatteessa niin kuin, no se on periaatteessa on niin kuin väärin silleen niin kuin tasa-arvon vastaista.
Eli tuohon pitäisi Katja tasa-arvovaltuutetun puuttua TV-mainoksiin, eli nehän on miten se tekoäly sanoi siitä Kanadan joukkueesta, että se on mikä se nyt oli se sana? No joo. Mia sanoi, että on ollut kai väkivaltasuhteessa ei ole mitään herkkua. Niin, mutta monesti se on toistepäinkin. Myös naiset osaa olla väkivaltaa ja pahoinpidellä. Se ei ole niin yksinkertaista. Emil sanoi, että joutuu armas aika, kun Arsenal voitti Sampparin finaalia. Suomi pesi Kanadan 6-0. Eikö sulla ollut, Emil, se 7-1 oli sun tulos? Onko se ruvennut tinkimään? Niin, se oli tuo yhdenvertaisuuden takia tekoäly ei voinut Kanadasta tehdä riutoneita. Niin mun mielestä noin mainoksissa ei ole kyllä enää yhdenvertaisuutta. Eli jos katsoo TV-mainosta, niin mies on aina tyhmä ja hölmö ja nainen on niin fiksu ja filmaattinen. Eli mun mielestä omat tavallaan ne mainokset on ihan perseestä, koska tämä on niin raju tämmöinen, niin kuin, miettikää jos tuohon Motonetin mainokseen pistettäisiin nainen hölmöilemään, niin voitte olla varma, mikä valitusrumpa alkaisi tuonne televisioon ja sitten sinne yritykselle. Varmaan olisi boikotti yritykselle ja niin edespäin. Jos Motonetin mainoksessa se hölmöilijä olisi nainen, uskokaa vaan. Siellä olisi marssit ja olisi noita asfaltilla makaajia piha täynnä. Eli tasa-arvo ei toteudu kyllä mainoksissa. Ja sitten on se S-kaupan muija makaa sängyllä ja pyytää ukkoa imuroimaan ja ukko simuroin ja kävikö kaupassa, niin muija vähän hymisee siinä ja käyttää S-kaupan sovellusta. Mietitkää, jos se asetelma olisi toistepäin. Nainen sanoisi, tai mies sanoisi, että voitko imuroida naiselle, että mä käyn kaupassa, niin sanoisi, että joo voin. Ja nainen rupeaa imuroimaan ja kysyy, että kävitkö kaupassa, niin mies sanoi, että Niin kauhea show nousisi ja siellä olisi S-kaupassa kauhea määrä ihmisiä valittamassa mainoksesta, että pitää heti poistaa. Eli tasa-arvo ei toteudu mainoksissa. Katja on sovinisti just ton takia. Niin. Mun mielestä tasa-arvo on hyvä, mutta ei se saa kääntyä päälailleen. Eli sitten täytyisi mainostaja miettiä noita konsteja vähän paremmin. Mutta jos siinä mainoksessa käyttäisi vaikka jotain perhettä, mies ja nainen, ja sitten se toinen osapuoli olisi mies ja nainen, niin silloinhan se ei voisi loukata ainakaan mitään sukupuolijuttuja eikä muuta. Sitten jos on kaksi muun sukupuolista ja sitten on heteropari, niin siinähän tulee jo heti ristikkäinen ajatella. Sitten jos molemmat on muun sukupuoli, niin sittenhän se voisi toimia, mutta eihän katsoja tiedä, jos ei niillä ole tarraa selässä, että mitä ne on. Eli nämä on vaikeita asioita. Mutta tosiaan niin kuin mainoksissa ukot on hölmöjä ja naiset on niin fiksuja aina. Ja huomatkaa semmoinenkin muutos tuossa, jos tulee joku mainos, niin mies hoitaa aina lapsia, ei nainen. Nainen on kiireinen bisnesnainen ja mies hoitaa lapsia. Niin sekin on aika mielenkiintoista, että mainoksia, kyllä sanotaan kuitenkin, että valtaosa naisista on äitejä ja hoitaa lapsia vieläkin. Mutta mainoksissa se on niin kuin mennyt siihen, että miehet hoitaa lapsia. Ja elokuvissa tietysti. Kai Mikael sanoi, että feminismi haisee kommunismilta. Kyllä, se on totta. Ja pahasti. Se on totta. Tuo feministiän ei siis hae naisen oikeutta, vaan se hakee naisen ylivaltaa. Näin se on. Penakuri sanoi Eemelille, miten joku voi pitää väkivaltaista ihmistä, olet varmaan joku masokisti. En tiedä, mihin tuo liittyy, mun näyttää tuommoinen viesti. Tässä kun istun, niin tulee kyllä selkä kipeä. Pitäisiköhän panna vielä kahvit tässä?
Mä taidan juoda vielä kaffe tässä. Täytyy siirtää tätä vähän, niin mahdon tästä. Oi. Ai. Kyllä siitä on nousemista, se on niin syvällä toi. No. Penakurs Eimes, juu, miten joku pitää väkivaltaisesti ihmistä, joo, toi oli. Mikä User sanoi, että eipä Rautaruunari menestynyt Kikissä, niin kuin YouTube Jani. Janilla on nyt live YouTubessa. Tulit niin kuin mainostaa, no ei kai se haittaa, aina mennä vaan. Joo, Kikki on semmoinen juttu, että mä mietin sitä sisältöä, että mulla oli tarkoitus tehdä niin kuin noita ulkolivejä, mutta omalla tavalla, kun tämä Kikkikin on mennyt siihen, että siellä on toi toiminta on semmoista, niin en mä aio semmoista tehdä, koska mä en käytä alkoholikaa ja muuten ja aio mitään tuommoista kontenttia tehdä, niin se on ehkä väärä paikka. Toki mä teen joskus sinne jotain live-videoita, mutta ei mulla ole tarkoitus siellä niin enempiä tehdä. Eli se on totta, että ei se välttämättä ole mulle oikein paikka, eikä välttämättä menestystä sielläkään tule, että tämä on YouTubessa, kun tämä on tämmöinen niin kuin höpöttelyjuttu. Tietysti jos Kikissä tekisi yhtä aktiivisesti, niin tulisi se nyt jonkun verran varmaan porukkaa, mutta ei se ehkä, se voi olla, että se ei ole mun juttu vaan, ainakaan tällä hetkellä. Mutta tulevasta ei voi tietää. Sen mä tiedän ainakin, että se vitsi ei ole mua varten, eikä TikTok, niitäkin mä oon käyttänyt. Ja TikTokissahan tuli 9,9 miljoonaa näyttökertaa videolle, että siellä oli jonkunasteinen menestys, mutta se tuntuu vaan alustana niin huonolta. Mutta ei mitään usein, meipä sinne YouTubeen ja niin liveen kattelee, jos tykkää. Ei kai se sen kummallisempaa. Yleisesti ottaen, kun miettii, kun joku kirjoittaa noin, niin miksi se tänne sitten tulee katsoa meikäläisen naamaa? En mä en käsitä kyllä. Mutta joo, nämä on näitä. Pieni trollaus tähän aina piristää päivää vähän. Tai en tiedä piristääkö se, mutta onhan se nyt. Onhan se rollaus on rollaus. Tai ehkä nyt liikaa huomiota, se siitä. Mutta yläpeukkuja kiitos, 24 on tullut tähän. Ja tosiaan nämä höpöttelylähetys on semmoisia, mitä minulta on tosi paljon toivottu, että kun tässä on kuitenkin sillä tavalla aika aikuista tämä porukka ja ihan fiksua porukkaa ja sitten näin edespäin, niin tämä on ihan, mun mielestä tämä on hyvä formaatti mulle ehkä. Venäjä, kun se on TikTok, niin lyhytjänteinen homma, en seuraa, se vie keskenskylmää mielenrauhaa. Katja sanoi, että tämä on tätä, miten jotkut jaksaa katsoa, jos ei tykkää. Niin, ja tulla erikseen tänne vielä asiasta mainitsemaan, mutta nämä on näitä. Ei se vaikuta niin kuin yhtään mihinkään.
siinä mielessä. Mutta jos hän oli peräti kiinnostunut tästä, ja mä nyt kerroin aika selkeästi tämän. Mutta joo, mä oon itsekin niin vähentänyt paljon Kikin kattelua. Eilen katsoin muutaman kerran Johtajan matkassa. Muuta en ole siellä nyt katsonut. Johtajan matkassa siinä mielessä kiinnostaa, kun se äijä on niin paljon sekoillut kaikenlaista ja sitten se on suurin piirtein, no on se paljon mua nuorempi tietysti, mutta kuitenkin yli 50, niin. Omalla tavallaan se, arvatkaa mikä tuossa mua kiinnostaa väliin, kun mä katson Johtajan matkassa. Mikä mua kiinnostaa? Mikä on teidän mielipide? Sanoppa sinä nyt, USR 7 TV5, niin sanoppa mikä mua kiinnostaa tuossa, miksi mä väliin katon. Toki nyt mä oon aika paljon vähentänyt katsomista, mutta mikä siinä on se pointti, miksi mä katon? Sanoppa se, Katja, sinä. Sä voit varmaan osaa toivaltaa, että mikä on se pointti, miksi mä välillä on katsonut Johtajan matkassa, mutta tänään esimerkiksi en kato. Se on varmaa, mutta mikä on se pointti? Katja sanoo niin, me vanhemmat jaksetaan katsoa pitkiä lähetyksiä. Nuorisolla tehoa ne 15 sekunnin videot, joo. Ja Kikissä pitää olla sitä ryyppäämistä, että se on Kikin juttu mun mielestä. Katja sanoo mielenkiinnosta, mutta mikä on se mielenkiinnon lähde siinä, että mikä se on? Sehän tämä oleellinen kysymys. Ja nyt tänään esimerkiksi sitä mielenkiintoa ei ole, mutta monesti tuossa on ollut se mielenkiinto. Mistä se johtuu? Mikä on se mielenkiinnon syy? Pystyykö kukaan arvaamaan, mikä on se mielenkiinto? Muistakaa se, että mulla on hieman erilainen aina tämä ajatusmaailma kuin monilla katsojilla. Eli meikäläiset on pienenä kannettu verkkokassissa, eikä ole muistettu aina nostaa kannon kohdalla, niin siitä johtuu, että ajatusmaailma on ehkä hieman erilainen kuin monilla. Mutta mikä on se syy? Joku voi bongaa. Eilen taisin katsoa jonkun pätkän sitä. Joo, kun se odotti taksia siellä, tai taksilla odotti lentokentällä. Sitä mä katsoin vähän aikaa. Katja sanoi, että haluat tietää, miten sekaisin maailma on. Ei joudu siitä. Siis mä en tiedä, miten sekaisin tämä. Mä oon kirjoittanut kirjojakin, jossa maailma on kuvannut hulluksi, mutta maailma on niin hullu, ettei pysty edes näin hullua tarinaa kirjoittaa. Se on epäuskottava. Kyllä mä tiedän, miten sekaisin se on. Ja kuten mä sanoin, että tuo Kikki ei siinä mielessä tällä hetkellä kiinnosta, mutta jossain kohti voi joku live tulla, mutta ei välttämättä tule kyllä. Mä oon sanonut siitä joskus, että omalla tavalla nämä rappiotubettajat on pilannut nämä multilivet ja sitten nämä kick-striimaajat on pilannut nämä live-matkailut. Että omalla tavallaan se mennyt niin huonoksi maine näillä kuvaajilla, niin ympäristö ei oikein pidä siitä ja se ei ole rentoa. Eli olisi se vähän niin kuin oma lukunsa, jos lähtisi tuonne Fuengirolaan niin kuvaamaan Renfaa ja iskelmäpaaria, vai mikä Suomi, Helsinki-paari ja niin edespäin, niin siinä olisi heti semmoinen tietynlainen asema, joku menisi sinne, kun siellä on pohjat muut luoneet, eli se ei välttämättä ole sitten rentoa. Sanotaan vuosi sitten varmaan olisi ollut vielä rentoa. Mutta joo, se on vähän sillä tavalla, että onko se mun juttu sitten. Se on vähän sama, kun mä oon joskus tehnyt noita videoita, kun on jotain epäkohtia ollut. Muun muassa aikoina McDonald'siin, kun ei saanut sitä hampurilaista, kun siellä oli aamupala, niin silloin mä tein siitä videon. Mä nykypäivänä en jaksaisi enää tehdä. Eli nämä on vähän silleen, että mikä sitä itseä. Mun mielestä aamulivet on ihan kivoja. Tästä tulee välillä hyvinkin juttuja katsojien puolelta, niin oppii jotain. No. Juu, ja tuossa vielä sanotaan tälle
userille, että mähän en kilpailu kenenkään kanssa, että mä teen vaan omia videoita, että jos joku toinen tekee, niin se on ihan hyvä ja se on hyvä, että on eri vaihtoehtoja, että jokainen voi katsoa mitä haluaa. Mitään ei ole pakko mun mielestä katsoa, se on mun mielipide. Mutta mä voin kertoa, kun kukaan ei nyt osaa arvata tätä, mikä se syy on. Mä oon omalla tavallaan katsonut sen takia johtajan matkas, kun mä oon sitä mieltä, että miten joku mies voi käyttäytyä noin huonosti puolisoa kohtaan. Se on mun ajatus. Enkä mä tarkoita, että se puolisokaan siellä on täysin puhdas pulmunen, mutta omalla tavalla se käytös puolisoa kohtaan, niin mun mielestä se on järkyttävää kyllä. Se on mun mielipide. Ikinä en pystyisi noin toimimaan, ei jumaklavit. Että se on lähinnä semmoinen, että meillä on erilaisia parisuhteita ja toisissa ne turvarajat on erilaiset ja niin edespäin, mutta se on se, miksi mä oon katsellut, kun voi sanoa hänen sanojaan kuvat, että no huh. Joo. En mä ota kantaa Katja noihin ollenkaan lähetyksessä, että ei mennä siihen. Mielipiteeni varmaan tiedät ilman kommentoimistakin. En mä noihin ota kantaa lähetyksissä, kun YouTube pistää minut viholliseksi hyvin nopeasti. Mutta tiedät kantani kyllä, ei sitä tarvitse erikseen sanoa. Mutta joo, se olisi mielenkiinnon syy, mutta muuten voisi sanoa, että aika vähän kikkiä tulee katsottua. Ja nyt tuossakin on omalla tavallaan hiipunut. Tuo lentokenttäjuttu minua vähän kiinnosti, että mitä siellä tapahtuu, mutta hiljainen on tuo Kuopion kenttä, että vähän tulee porukkaa takseihin, varmaan kaikki menee oma kyydille. Että kyllä noita lentokenttiä periaatteessa pitäisi vähän kehittää, Tampereelle vähän vilkkaampaa ja miksei. Meillä ei sivuttaisi liikennettä aina Helsingin kautta, mikä mun mielestä on vähän huono. Jos miettii entisaikoina, noin välilentokentäkin oli käytössä enemmän, niin nykypäivänä se on aina Helsingin kautta. Miettikää, jos Tampereelta menee Ouluun, niin pitää mennä Helsingin kautta. Eihän tuossa on niin kuin järjenhäivää. Ja mä en tiedä, Kuopioonkin pitää mennä varmaan Helsingin kautta. Mä en tiedä, pääseekö Oulusta suoraan Kuopioon. Ei varmaan pääse. Jos Oulusta lähtee Kuopioon koneella, niin Helsingin kautta. Katja sanoi, nyt on vähän iloisempaa. Kaivoksista on pelastettu porukkaa. Joo, karmea homma se on se kaivosmiehen hommakin tai naisen, että tuollahan oli noita luolasukeltajia, mitä käytiin hakemassa pois. Suomalaiset sukeltajat oli kai pääosissa, niin onhan toi kans aikamoista, että kuka pystyy tommoseen, että menee pelastamaan tai hakemaan henkilöt pois, mitkä on mennyt semmoiseen paikkaan, mistä ne ei itse pääse pois, niin kyllä vaatii kovaa luonnetta, tosi kovaa luonnetta. Minusta ei olisi ikinä tommoseen hommaan, ei koskaan. Jollain vaan on niin kova toi pää, että ne pitää sitä niin luonnollisena asiana. Sittenhän mä oon väliin katsonut noita, kun on näitä luolatutkijoita, mitkä menee tämmöisiin kapeisiin luoliin, ja siellä on monella tullut tie pystyy sitten, ei pääse eteen eikä taakse. Ja se on myös semmoinen juttu, mitä miettii, että miksi ne menee sinne. Mennään johonkin luolaan, mistä just mahtuu ryömimällä menemään, ja ei tiedä mitä siellä on mutkan takana, niin kyllä tuntuu vähän oudolta. Kai se on sitä eränkävijä tutkimusjuttua, mitä ihmiset tekee. Katso, niin voisiko niitä kiitoreita pidentää, niin pääsisi lentelemään muiltakin kentille. Ei kai se siitä ole kiinni. Eihän se siitä ole kiinni. Kyllä Oulusta lähtee esimerkiksi kansainvälisiäkin lentoja ja Tampereet lähtee, että eihän se siitä ole kiinni. Se on vaan se, että Helsingistä halutaan tehdä semmoista isoa kenttää, että kaikki väliliikenne Helsingin kautta. Miettikää paljonko kerosiinia palaa, jos menisi Oulusta suoraan Kuopioon
Tai sitten joutuu menemään Kuopioon Helsingin kautta, niin siinä on aikamoinen kerosiinikulutus. Katsotaanpa huvikseen tästä. Onko Oulusta Kuopioon säännöllistä matkustajaliikennettä? Kyllä on. Oulun ja Kuopion välillä kulkee päivittäin. Tarkoitin lentokoneita. Ei ole. Oulun ja Kuopion välillä ei ole ollenkaan suoria reittilentoja. Matkustaminen lentäen vaatii aina välilaskun ja koneenvaihdon Helsingissä, Finnairilla. Pääseekö Tampereelta Suomessa mihinkään muuhun kotimaan lentoon kuin Helsinkiin? Ei pääse. Tampere-Pirkkalan lentoasemalta ei ole suoria kotimaan reittilentoja mihinkään muuhun kaupunkiin kuin Helsinkiin. Kaikki muut kotimaan lennot vaativat koneenvaihdon Helsinki-Vantaalla. No pääseekö esimerkiksi Rovaniemeltä lentokone jonkin muulle kotimaan kentälle reittilentona? Ei pääse. Rovaniemeltäkään ei ole suoria säännöllisiä kotimaan reittilentoja muille suomalaisille lentoasemille kuin Helsinkiin. Eikö se ole aika Kaikki mielenkiintoista? Suomen sisäiset lennot muualle maahan vaativat koneenvaihdon Helsinki-Vantaalla. Rovaniemeltä on kuitenkin suora ulkomaan yhteys Norjan Tromssaan. Eli toisin sanoen, jos Rovaniemeltä lentää Ouluun, niin täytyy lentää Helsingin kautta. Kyllä. Rovaniemeltä täytyy lentää Ouluun Helsinki-Vantaan kautta, mikä tekee matkasta pitkän ja epäkäytännöllisen. Siksi Joo, eikö se ole mielenkiintoista? Kyllä Suomessa on kyllä toi Helsinki-Vantaan lentokenttä on vienyt noin kaikki välilennot. Ennen niitä oli. Turusta muuten täytyy päästä Ahvenanmaalle. Eli siinä ei ole kyllä välilentoa Helsinkiin. Katja, niin jos niin tyhmät menee sinne, toivottavasti pelastotoimet maksavat hänen kuolinpesän pussistaan. Niin mä en tiedä, Katja, onko se noin, että mun mielestä se on vähän, sitten hän ei voisi tehdä mitään asioita. Muunneltu on, että sukeltajat on reenannut systemaattisesti pelastaa ahtaassa luolissa. Kova harjoittelu tuossa on tämä. Kaikista ei tähän huomiin hakemiseen ole. No sitä mä just tarkoitin muunneltu, että kova pää tarvii olla tuossa. Katja sanoi, että terve muunnellulle. Ja muunneltu sanoi, että helikopteri pääsee suoraan, tosi maksaa hyvällisesti. Muunneltu huomenna. Tekoäly muuten oli väärässä varmaan tuossa, kun kysytäänpä näin. Pääseekö Suomessa reittilentona mihinkään muuhun suomalaiseen kaupunkiin menemättä Helsinki-Vantaan kentän kautta? kyllä pääsee. Suomessa lennetään säännöllisesti suoria reittilentoja Turun ja Maarianhaminan välillä. Reittiä operoi ruotsalainen Popul Air kautta Amapola Flyg. Lisäksi Finnair lentää toisinaan niin sanottuja kolmiolentoja maakuntien välillä, esimerkiksi Kokkola-Pietarsaari, Kemi tai Jyväskylä-Kajaani, jolloin kone tekee välilaskun toisessa kotimaan kaupungissa ennen paluuta Helsinkiin. Joo, eli on sinne jotain tämmöisiä Kemissä ja Jyväskylä-Kajaani, Kokkola, joo. Eli on välikenttiä jossain muodoissa. Mutta Kokkola, Kemi. Niin se lähtee Helsingistä Kemi ja laskeutuu välissä Kokkolaan ja Jyväskylä-Kajaani, joo. Erittäin hyvin sanottu, että huomenta sitä herätti aikamoisen kaaokseen, pyykkitelineet, vaatteet ja kaikki ympäri lattia. Litran suolakurkkupurkkikin kaatunut lattialle, lieminen, hajua hirveä noin kaikki. No mitä siellä on tapahtunut? Onko tsunami iskenyt vai onko se erehtynyt alkoholin kanssa tekemään tuttavuutta?
Katja sanoi, että oliko vähän kostea ilta. Erittäin hyvin sanoi, että olihan se suotavakin juhlia niin kuin työsopimusjakso suoritettu. No niin, tehdään tuossa pieni yllätyskysely tähän paikkaan. Mulla ei ole tässä, niin mulla on tämä YouTube-sovellus, niin mulla aukeaa vasta kesäkuun 6. päivä tuo StreamYard, eli mulla on niin tämä YouTube Studio käytössä, mä en pystynyt tekemään. Kesäkuussa sitten pystyy tekemään näyttää kuvia. Joo. Joo, siinä on kysymys laitettu. Vastatkaa oman tuntonne mukaan. Ja muistahan yläpeukku erittäin hyvin sanottu. Tässä oli 25 ennen kuin tulit ja vai 26 konoita. No. Hyviä vastauksia kieltämättä. Erittäin hyvin sanottu, että on tämä kyllä jumalauta työmaa. No, erittäin hyvin sanottu. Krapulat on aina ansaittu. Ei kai se sen kummallisempi. No. Mä en kyllä tiedä nyt, jos Katja rehellisesti sanotaan, niin viitinkö mä lähteä pelaan Kanadaa. Se on kuitenkin, mun mielestä se on niin tasainen peli ja mä toivon, että Suomi voittaa, mutta mä epäilen, että Kanada voittaa. Ja tasapeli ei mulle käy missään tapauksessa. Niin en tiedä, viitinkö mä lähteä sitten siihen törsäämään rahaa. Että pitäisikö vaan pitää näppinsä irti tuosta pelistä ja nauttia. Nythän me 4 tulee toi Norjan peli. Sveitsi-Norja, se on aika mielenkiintoinen. Mutta Katja on tällä pelaa. Sähän oot Katja kuin tekoäly. Tai unohtaa sanoa, että kysy asiantuntijoilta peliongelmaan apua ensin ja sitten vasta vastaa. Muunneltu sanoo parempi voittako, no ainahan se parempi voittaa.
Mutta jääkiekossa aina valitetaan tuomareista sama kummalta puolen, mutta ainahan parempi voittaa. Sehän on selkeä. Vaikka tuomarit auttaa, niin aina se parempi siellä voittaa. Ei siinä mitään voi. Ai niin, toi piti katsoa toi kerroin. Saanko sen tosta katsoa? Paremmin kuin tuo puhelimella. Nyt tämä yhteys on ollut tämän puhelimen kautta, koska tämä aikaisemmin katkaisi sen, ja toihan on siis Elisan netti tuossa, mikä katkaisi sen, niin mä en nyt sitä vitti käyttää. Elisa on mennyt ihan perseelleen. Täällä on muuten PSG Arsenal kertoo, että ei uskalla niitä kyllä katsoa. Tuolla on Sveitsi Norja. Niin näitä olikin. Pitkä veto katsoa, eikä tulosveto. Eli täällä on Sveitsi-Norja. Eli Sveitsin voitto 1,18. Olipa vähän kova. Ja tasapeli 8 ja Norjan voitto 12,5. Mitäs mieltä olette? Eikö se ole liian kova kerroin tuolla Sveitsillä 1,18? Kuitenkin Norja voitti esimerkiksi Kanadan. Eikö oliko se tasapeli ja Kanada jatkoajalla? Joo, no kuitenkin. Eli siinä on kyllä aikamoinen pelikerroin. Jos miettii, että no kotipeli tietysti ja muuta, mutta se kerroin on kyllä liian kova tai pieni. Eli siinä on yllätysmahdollisuus. Mutta lähtisikö nyt 12 niin kertoimella pelaa, sitten siihen pitäisi antaa lisää yllätyksiä. Ajattelee Emeli, jos laittaisi Norjan voitto ja Suomen voitto, niin siinä olisi 2 isoa yllätystä sitten lapulla. Kerroin menisi yli 50. Emeli, Timpuri heitti silloin, että Norja yllättäisi perkele, jos ei vielä osuisi, niin siinä olisi tilin paikka. Niin. Norjallahan oli aika kova kerro. Ei se Norja kyllä maailmanmestaruutta voita. Siellä on Kanada vastassa. Ai niin pahasti sanottu, kun Kanada ja Suomi on pelaamatta. Joo. Ehkä mä jätän nämä pelit semmoisia, jotka niistä jotain ymmärtää. Ehkä se on parempi. 14 ääntä. Pistäkääs vielä muutama ääni, niin lopettaa äänestys ja sitten puntaroimme äänestyksen tulosta. Joo, 16 ääntä, ehkä se riittää tuossa. On aika selkeä kuitenkin tämä äänestys. Noin, tästä voimme päätellä, että katsojat luottavat minun sanaani, kun ei juo runnari, kun ei maistu. Se on minunkin näkemys asiasta.
Toki enhän mä mistään mitään ymmärrä muutenkaan, mutta se on minun oma näkemyskin, että miksi en juo alkoholi, kun ei halua, ei maistu. Toinen vaihtoehto, että kotihallitus kieltänyt, se ei pidä paikkaa, se ei mulla mitään kieltoa. Tämä on täysin vapaaehtoinen ratkaisu. Ja sitten maksaa box, ei ole kyllä, ei ole. Emeli laittoi kotihallitus, Emeli on aina väärässä, tykkää olla. Ja sitten joku 5% on laittanut, että ei sillä ole viinaa. No se on täysin väärä ratkaisu tai vastaus toi. Mä voin vaikka näyttää teille tuossa yhden. Vaihtoehtoja on toki monta, mutta kelpaako Emeli, jos mä näytän tuossa yhden? Oi. Mä on vähän vaikea tässä päästä, niin ei vitti monta kertaa pois. Mä voin näyttää teille, että juomattomuus ei johdu juomien puutteesta. Ai. Hei, arvatkaa mikä täällä on muuten. Kun mä sanoin, että juomattomuus ei johdu juomien puutteessa, niin mikä täällä mahtaa olla? Emelin mielestä yhdet voi. Kaitisat kotihallitus kieltää vasta, kun läpät alkaa mennä liian pitkälle. Se on totta. Lähetys katkeaa. Katko kansainvälisessä kuvayhteydessä on aika monesti tullut kyllä joskus hurjina aikoina. Niin, Penakuri sanoi konjakkia. Ja mitäs mieltä muut katsojat, mitä täällä on? On vai onko täällä mitään? Sitäkään ei tiedä. Sehän voi johtua sitä, että ei ole alkoholia. Emelin mielestä viskiä. Erittäin hyvin, että saa pimperoa tänään, treffit sovittu baariin. Kyllä elämä nyt maistuu taas. Työssä oppiminenkin ohi ja siitä vitonen. Katja sanoi, että liha voitu. Penakuri sanoi, että voi olla vesipullo. Ei ole kyllä vesipullo tämä. Tai sitten tämä veden väri on aika huolestuttavan ruskea. Veden väri on kyllä huolestuttavan ruskea. Mutta joo, sanotaanko näin, että ei tämä juomattomuus johdu juoman puutteessa. Pekan mielestä turha äänestys, kun olet itse puhunut ties kuinka monta kertaa. Joo, mutta Pekka, sehän oli testi vaan, että uskooko katsojat, eli tämähän oli tämmöinen. Mutta joo, sanotaan, että Penakurri on aika lähellä, että konjakkia, mutta mitä konjakkia ja kuinka paljon, se on vielä sanomatta. Et Pena sai tuosta nyt melkein 0,5 pistettä, mutta vieläkö vastaa, että mitä konjakkia ja kuinka paljon? Ei ole jallua. Erittäin hyvin sanottu, että kiitos Emels. Penakuri sanoi, että Hennessy ja Katja sanoi, että Negritta. Ei ole Negrittahan rommia, tämä on konjakki, mutta mitä konjakkia ja kuinka paljon? Tämä on hieno pullo. Mutta joo, tämä nyt on lähinnä sen takia vaan, että mä kerron, että juomattomuus ei johdu juomien puutteesta. Ja tämä ei ole toki ainut, on tuossa jotain muutakin vielä. On viskiä ja liköriä, mutta ei ole avattuja pulloja, ei ole yhtään. Ei ole Hennessyäkään. No, vanhoista lähetyksistä muistatte, niin tässä olisi tämmöinen meukkovia. Vitsi kun ei näyt. No, meukkovia, eli tämmöinen iso pullo meukkovia. 0,75 olisi tässä. Eikä avattu korkkia. Eli kyllä tässä ei ole siitä kiinni juomattomuus, että ei ole juomaa. Kyllä mä luulen, että tästä nyt pienet pörinät saisi, jos haluaisi. Mutta joo, VS meukkovia. 0,75. Emeli, sä nyt rauhassa sunnari. Mähän oon rauhassa, Emeli. Niin rauhan mies kuin olla voi. Maukasta tavaraa. Pannas tuohon, että mä kaadan sen. Joo.
Meuhkovi on kyllä puumaa, kyllä vaan. Eli juomattomuus ei johdu alkoholin puutteesta. Kyllä tuo ensimmäinen vaihtoehto on varma. En mä usko, että mun maksa on poksaa. Voihan se olla, mä en tiedä, että miten maksan kanssa menee. Ja hallitus ei ole kieltänyt ja niin edespäin, niin ehkä me mennään siihen, ettei tee mieli. Ja ihan hyvä näin, että erittäin hyvä sanoa, että saatan pilata reffit, kun hän taas suhde viinapullo. Niin se voi olla, että se voi olla. Mutta sanotaanko näin, sulle erittäin hyvin sanottu, että silloin se kannattaa ryypätä, kun mieli tekee. Kyllähän noita naisia aina siellä löytyy, jos tarvetta on. Että jos tekee mieli ryypätä, niin silloin se on ryypättävä. Molempia asioita ei kannata yhdistää kyllä, se ei välttämättä ole hyvä asia. Tietysti entisaikaan, kun haettiin seuraa, niin silloin piti ottaa vähän alkoholia, mutta jos meinaat ryyppäämällä ryypätä, niin turhaan siinä on naisia mukaan sotkee pilaamaan tunnelma. Mitä se Emeli on mieltä, että silloin kun ryypätään absinttia, se on ryypätä ja siinä ei naisilla tee mitään siinä pilaamassa tunnelmaa. Toihan muuten oli silloin aikoinaan, kun puhuttiin noista mainoksista, minä puhuin, niin tuplamainos, niin sehän oli hyvä, kun oli se junajuttu, kun se sanoi, että taitaa tyttö tietää, että seinän takana on patukkaa tarjolla. Se oli mun mielestä aika hyvä mainos. Ja sitten se tuplasiti-mainos, ne oli kyllä hyviä. Nykypäivänä ei varmaan semmoistakaan voi enää tehdä, että se on sitten jo, valitetaanko Suvivirrestä. Ei me nyt on kunnon jano juomaa, joo. Niin. Mutta joo, en tiedä tuosta jääkiekosta, niin mä luulen vähän, että mä jätän pelaamatta. Ja mulla on semmoinen pieni epäilys, mä kyllä uskon, että Kanada sen voittaa, mutta se voi myöskin päättyä tasapeliin, ja se on semmoinen tulos, mitä en missään tapauksessa pelaa tasapeliin. Eli vaikea asia. Mutta siinähän se sitten on, kun huomenna on loppupeli. Ja olisi se hurjaa, jos siellä olisi Kanada ja Norja, mutta jos olisi näin, niin no se voisi olla sen edellisen pelin uusinto, että ne pelaisi tasan ja nyt kävisi, että Norja voittaisi, niin olisi se aika hurjaa. Mutta onhan toi hurjaa, jos toi Sveitsikin voittaa maailmanmestaruuden. En tiedä, vaikea sanoa. Mä katsoin noita tuossa aikaisemmin Veikkauksen kerroin. Onko mun tuossa muuten auki toi? On, just toi jäi auki, niin katsotaan. En olisi jaksanut uudestaan hakea. Kanadalla on 2,14 ja Suomella 2,98. Eli Kanada on aika selkeä suosikki. Mutta nythän me jouduttiin pahaan tilanteeseen tässä, Penakurri. Suomella on kerroin 2,98, niin sehän olisi pelillisesti erittäin maistuva kohde. Emeli ei ole ikinä maistanut tommoisen, onko siinä meuhkovissa paljon prosentti. Tämä on 40. Ei tämä absintille pärjää, Emeli, mutta 40. Mutta sanoisin Emelille, että näitä saa pienempiäkin pulloja, että ei, toi on kyllä sulle ihan liikaa. Morjesta vaan Juha tai Taimaaseen. Mulla olikin Juha tai sulle muuten asiaa, kun mä mietin, että kun mä oon laittanut noihin mun videoihin, niin, niin jälkiäänityksen, taisi olla viimeisenkin videon, niin thain kielellä, niin voitko pyytää morsmaikkaa katsomaan niitä tekstityksiä, että onko se yhtään kohdillaan, kun en mä ymmärrä niistä mitään, niin. Tämä YouTuben toiminta on nykyisin, että pystyy automaattisesti laittamaan nuo äänitykset, kun tämä on rendannut tämä lähetys. Niin mä oon laittanut sinne niin vähän hatusta Espanjaa ja Englantia ja sitten Thaimaata johonkin ja Hindiä ja Ranskaa ja Saksaa ja niin edespäin. Riippuu vähän videosta ja sattumasta, mutta muistaakseni tuossa viimeisessä on myöskin Thaimaaksi. Katsotaanpa.
Mä katson vielä, mikä tekstitys siinä on. Eli juhannusaatto odotella, se onkohan siinä. Mä laitan timaaksi, jos ei ole. Pieni hetki vaan, katsotaan. Tekstitykset, kielet. Ja tuolta kieli englanti, espanja, hindi, japani, ranska, saksa, thai. On siellä thai toi juhannusta odotellessa. Joo. Sieltä löytyy thaimaan kieli. Juha sanoi, että yleensä mitä itse testannut ei oikein slangia ymmärrä, eli kirjakieltä pitäisi puhua. Se on totta, mutta siinä käy sillä alkuvaiheessa, kun laittaa sen ensin sen suomen kielen, niin siinähän voi muokata, jos haluaa, mutta eihän tuommoista 2 tunnin lähetystä kukaan ala muokkaamaan. Siihen menee viikko aikaa. Mutta siis yleisesti ottaen englanti aika hyvin toimii tuossa välillä, mutta en tiedä, miten thaimaa toimii. Se on niin kuin periaatteessa tuosta suomen kielestä käännetty, nyt kun mä laitan sen tekstityksen eka suomeksi ja siitä käännän thaimaaksi, niin se on sitten mitä on. Se on totta kyllä, että välillä vaikka puhuu suomen kieltäkin tekoälyllekin, niin se ei ymmärrä aina mitä puhuu. Eli tuossa on juhannusta odotellessa, niin siinä on ainakin thaimaksi. Ei noissa kaikissa ole, mutta siinä on se, kun joka kieli pitää yksitellen laittaa. Toivottavasti se kehittyy tuossa, että saa kaikki saman tien. Mutta Juha taas sanoo, että en tiedä, miten se toimii, jos puhuu 3 kieltä siinä videolla sekaisin. Niin se on pelkkä tekstitys, ei se ole niin joo 3, jos sä puhut englantia ja suomeen välissä ja jotain muuta, niin se voi vaikuttaa kyllä. Tekoäly on kyllä aika nokkela. Joo, en tiedä, miten se toimii, mutta siinä on idea, Juha, tai ettei se tarvitse täydellistä kieltä olla, vaan niin olennaista ymmärtää sieltä. Silloin se on jo ihan hyvä. Et voi sanoa, että kyllä tämä suomen kieli voi olla niin thaimaalaisen muuten ihan hebrea. Tosin olen johonkin videolla laittanut myöskin hebreaksi käännöksen. Olen mä näitä testannut eri vaihtoehtoja. Mutta yleisesti ottaen, kun tekee, niin isoimmat kielet siinä on tämä englanti, Espanja ja hindi ja sitten mikä se yksi oli? Englanti, Espanja, hindi. No jossain on pannut Ranska, se on periaatteessa iso kieli sekin kyllä. Ja no Kiinakin on jossain kyllä jo. Ja Indonesia ja niin edespäin. Nämä on isoja kielialueita. Jossain olen pistänyt Venäjääkin ja jossain Ukrainaa. Ja jos me ollaan puhuttu täällä vaikka lähetyksessä Ukrainasta, niin mä oon pannut ukrainaksi tekstin myöskin. Mutta nämä on näitä. Kiva toiminto, että YouTubessa on, että mietitte kuitenkin, ulkomaat voi katsoa ja ymmärtää suurin piirtein. Nyt olisi muuten pitänyt sanoa, että ulkomaalta voi katsoa. Kun mä sanon, että ulkomaalta voi katsoa, niin se voi kääntää sen talon katoksi. No joo, mutta ulkomaalta voi katsoa näitä videoita ja ymmärtää suurin piirtein jotain tästä höpötyksestä. Toisaalta se voi olla hyvä, ettei ymmärrä niin sanotusti, mutta kyllä mä pidän tekstitystä. Tuossakin väliin mä laitan jonkun tekstityksen jollain maalla ja pistän jollekin muulle kielelle, niin ei ne aina kyllä mene yksin, mutta ihan hyvä toiminta. Ja se on hienoa, että YouTubessa näitä kehitetään ja niin edespäin. Niin Juha, tarkoittaako meillä tulee suomea, thaita ja englantia? Aivan totta, joo. Se on totta, joo. Kääntäminen voi olla hieman haastavampaa. Mutta toisaalta sen voi manuaalisesti sitten kääntää, jos sä niin katot sen tekstin tai sanot jotain ja sitten sä sanot, että what do you say, niin sä voit siinä suomi-versiossa laittaa, mitä sinä sanoit. Niin silloin se automaattisesti menee suomen kielelle ja sitten se voi kääntää ulkomaan kielelle. Mutta se vaatii sitten sitä vähän vaivannäköä. Hirveän pitkään videoon ei viitti kyllä. Ja se on sama, jos puhuu thaimaata, niin siihen laittaa sitten laittaa ne vaan suomen kielelle ne thaimaan puheet. Niin silleen sen saa tehtyä. Mutta se vaatii vaivaa kyllä. Juha tai sanoo, että jossain vaiheessa tulee automaattisesti kaikille kielille tekemättä mitään, kehittyy. Joo, ja sitten tulee se
Puheduppaus, eli mulla nyt näkyy videossa vielä, että tätä videota ei voi dupata, mutta sekin tulee. Eli periaatteessa nyt, jos mä puhun tässä näin, paikalle saapuu espanjalainen, niin se kääntää mun puheen espanjaksi suoraan. Ärpäs pörttös, tönttös. Eli sekin tulee jossain vaiheessa. Ihan hyviä uudistuksia nämä on kyllä. Mä muistan aikoinaan, kun mulla oli video, kun piti käsin kääntää sen. Mä kuuntelin, mitä mä puhuin, ja se piti sitten englanniksi kääntää, niin oli siinä kyllä oma hommas. Ja kieliopillinen korjaus, se on aika työlästä. Kun vaikka mä puhun kirjakieltäkin välillä ihan tarkasti, niin tämä tekoäly kuuntelee sen välillä vähän väärin. Eli käännen painot on vääränlaisia. Työtäisät jo automaattisesti kääntyy kieli riippuen katsojen asetuksista. Kyllä, se on tulossa vahvasti. Ja se on käytössä jo jossain, että esimerkiksi jossain näissä suomalaisissa sketsiohjelmissa se on jo. Eli toisin sanoen, kun sketsiohjelmaa tehdään, niin siinähän puhutaan sillä tavalla, että sitä ymmärtää jopa tekoäly, niin se varmaan siinä on se juttu. Mutta mielenkiintoista, hyvä, että tätä kehitetään. Mutta kehittyykö ihminen ja mihin suuntaan? Erittäin hyvin sanottu, ja TMS, voinko soittaa kohtaa? Eli onko siellä jo aamulla vähän otettu parantavia? Sehän yleensä suomalaiset muuten semmoisia entisaikaan oli, että kun otettiin vähän viinaa, niin sitten ruvettiin soittelemaan tutuille. Et se oli aikoinaan semmoinen tapa. Nykyisin kun tietokone, niin otetaan viinaa ja avataan Facebookit ja muut. Et niin se on muuttunut, mutta entisaikaan se puhelin oli. Ja muistakaapa yläpeukut, 28 yläpeukkuu pari vielä, niin saataisiin 30 tälle lauantai-aamun lähetykseen, mikä olisi kyllä mun mielestä aika kova. Juha sanoo, että siinä on moni tulkki hätä kärsimys, kun tekoäly vie työt. Joo, ja nythän meillä on sovelluksia esimerkiksi, mitkä toimii. Et mullahan on tuossa sovellus puhelimessa, jos mä vaikka matkustan Thaimaaseen, niin mä pystyn suoraan keskustelemaan thaimaalaisen kanssa. Kiitos, nyt on 30 yläpeukkua. Se on paljon kyllä tämmöiselle lähetykselle. Mä muistan, joskus oli joku ennätys, oliko yli 60 yläpeukkua vai enemmän. Tai oliko peräti 100 joskus jossain, ne oli niitä multilevejä, mutta tässäkin nyt on jo 31, eli tämä on kova lukema kyllä tämmöiselle aamulähetykselle. Ja nämä aamulähetykset on semmoisia, mitä katsojat on toivonut, että täällä pystyy höpöttelemään. Tämä on suhkot asiallista ja aikuista porukkaa, niin se voi olla. Täällähän voi kertoa elämäntilanteesta tai mistä haluaa melkein. Ja Mä sitten ajattelen, että voihan mä näitä tehdä. Eihän mulla oikeastaan mitään asiaa. Mä höpöttelen vaan ja ei näitä kannata ottaa niin, niin tosissaan, eikä näitä kannata miettiä. Mä oon semmoinen vanha papparainen, mikä höpisee omia ja kävelee päin seiniä. Erittäin on tässä otettu ja juotaisiin 36 katsoja, niin 31 peukkua on kova. Joo, tässä on katselemäärä tulee ja menee, että periaatteessa se 31 peukkua ei ole samaan aikaan täällä. Katja sanoi, että tuossa oli autokoulusta ja insikokeista juttua, ne pitäisi laittaa vain suomen ja ruotsin kielelle, ei tulkkeja. Niin, en tiedä. Mutta sanotaanko näin, Katja, ero tuohon autokouluun entisaikaan, että entisaikaan kun kävi autokoulussa, niin sen lisäksi käytettiin maalaisjärkeä, mutta nykyajan oppilaat, niille puuttuu se maalaisjärki. Ne käy kouluja ja sitten ne on korttia, ei muuta kuin kaasupohja. Ja on se muuttunut. Mutta on niitä ennenkin ollut. Oli ihan 60-70-luvulla pahoja autokolereita, kun siellä ohiteltiin miten sattui ja muuta. Mutta omalla tavallaan nykypäivän juttu on tuo eteen kiilaaminen. Se on enemmän mitä ennen oli kyllä. Yhtään reissua et pysty menemään kaupungille, ettei joku takaa tuleva vedä kauhean vauhdin ohi ja sitten se menee sun eteen jarrut päälle. Tämä on niin nykypäivää kyllä. Et en tiedä mikä siinä on, eteen pitää päästä. Sama se on kaupassa kyllä, että jos sä menet kassalle ja
vähänkin normaalin vauhdin kävelet, niin sieltä tulee joku takaa ja painaa kärryjen kanssa ohi ensin kassalle. Näin se vaan on. Hyvä, että nuo vuorolaput on tullut tuonne lihatiskille. Mä joskus aikoinaan vastustin sitä, että mun mielestä se oli ihan typerää, että pitää ottaa vuorolappu. Entisaikaan se toimi, että mentiin siihen jonottamaan, mutta kun ihmiset on niin röyhkeitä, niin vuorolappu on ihan hyvä systeemi kyllä. Juotai sanoi, että yksi tuttava on tulkki, joka puhuu ukrainaa ja venäjää, niin ei tule enää montaa soittoa Oulussa. Tulot loppuneet siitä hommasta. Joo, se on totta. Mulla oli yksi tuttu aikoina, se on jo kuollutkin, niin se oli mukana tässä Venäjän liikenteessä. Kun Venäjästä tuotiin tavaraa Suomeen, niin hän oli tulkkina, hän osasi venäjää, niin hän puhelimitse neuvoi näitä venäläisiä kuljettajia määrän päähän. Ja jos oli jotain ongelmaa, niin hän pystyi sen puhelimitse hoitamaan. Eli toisin sanoen hyvä venäjän kielen taito, niin siinä oli hänelle ihan hommaa, että venäläiset soitti sitten, kun ne tuli Suomen puolelle ja kysyi neuvoja ja ohjeita. Mutta ei se nykypäivänä enää toimi. Meillä on Google Maps ja sitten meillä on tekoälyt ja muut, niin ei se enää toimi. Mutta ei tästä nyt hirveän, on tästä nyt aika kauan kyllä. 90-luvulla silloin vielä se toimi. Sen jälkeen, kun sen Neuvostoliitto niin sanotusti vapautui, tai siitä tuli Venäjä, niin silloin se toimii, kun ne pääsi ajelemaan miten halusi. Katja sanoi, että juu, ja nyt tuli vinkumista 17-vuotiaan taholta, miksi heidänkin pitää saada ja yöllä, no ei auta, laki mikä laki. Niin miksi heidän ei pidä saada ajat yöllä? Niin, tuossa joku perustelu sitä joku henkilö, että työpaikan takia pitää yöllä ajaa, mutta en tiedä kuinka moni 17-vuotias joutuu yöllä lähteen töihin. Kyllä se on hyvin häviävä määrä. Toki voi sellaisiakin olla, mutta kyllähän on yleensä niin kuin yövuorotkin alkaa 10 ja loppuu aamulla, että joutuuko siinä sitten yöllä ajamaan. No joo. No sitten tietysti jos työvuoro menee tonne, mutta en mä tiedä onko sen ikäiset niin semmoisissa yötöissä. Kyllähän jossain junassa, jos on töissä, niin junahan saattaa tulla 2 aikaan perille yöllä ja siinä autolla pitäisi mennä, mutta en mä kyllä ole sen ikäisiä nähnyt junassa töissä, että kyllä ne on yleensä tätä varttunutta naispuolista. Juotaisen, että samoin poliisilaitokselta tuli pyyntöjä monesti, nyt käyttävät sovelluksia. Niin on, se on totta. Kaikki hoidetaan, passikin hoidetaan tuosta vaan netin kautta. Entisaikoina piti mennä valokuvaliikkeeseen ja pyytää valokuvia ja mennä sitten poliisiasemalle ja jonottaa ja muuta. Nythän se kaiken voi, valokuvankin voi ottaa tietokoneella. Juotaja avasi ensin lain 17-vuotiaan, sen kummemmin ajattelemaan, sitten jälkeenpäin mietin tänään. Itse kulin ikäisenä pyörällä iltavoihin. Joo. Mullahan oli tuo kevyt moottoripyörä tuossa 16-17-vuotiaana, sillä tuli ajettua. Eli kortti kyllä tuli ajettua siihen, eli se tapahtui tuolla Helsingin Jässän rinteessä aikoinaan. Ja ajokortti tuli siellä ajettua ja sillä ajettua. Ja sanotaanko näin, että 16-vuotiaana kevytmoottoripyörällä siitä pääsi yli 100 kuitenkin. Niin periaatteessa jos miettii, että 17-vuotiaalla on auto, niin en mä tiedä. Kyllä prätkällä sai silloin ajaa yölläkin kevytmoottoripyörällä. Ja mullakin oli semmoinen Honda, missä oli painoakin vähän, niin ei se silloin ollut ongelma. Mä en tiedä, miten nyt on tullut ongelma sitten. Mä oon kyllä sitä mieltä, jos on 17-vuotias, niin kyllä se nyt voi, jos se kortti on yöllä ajaa. Katja on tosiaan aika paljon 7-vuotiailla kuolonkolareita ja muuta perseilyä. No siinä pitäisi vaan niin tehostaa sitä autokoulua, jos on 17-vuotias, ettei millään sovelluksella ajeta virtuaalisesti ajokorttia.
Ai Juotan sanoi, että ei ole öykkösiä tässä koneessa. Nehän sai jostain näppäimistä olla näkyviin. Miten se oli, Katja, se ääkkösten laittaminen? No nythän ne tuli. Juotan sanoi, joo, eikö nykyään saa kevarikortin 16 niin kuin ennen? Joo, kai sen saa. Mulla oli ainakin se kortti ja sillä tuli ajettu yötä päivää, tai nyt yötä päivää, mutta yöllä ja päivällä. Ja en mä kokenut sitä ongelmaksi. Mä en tiedä, mikä se nyt sitten ongelma on. Onko autot liian tehokkaita? Siihen aikaan meillä oli semmoisia aika nuhapyssyjä, mutta prätkäthän kulki. Katja sanoi, että joo, saa A1-kortin 16-vuotiaana. Juotasat ja ei saa, kun on taimalainen näppi. Se ää tulee, mutta ei öötä. Joo, okei. Jaa. Siinä ei ole öötä sitten. Mä en olin tuolla Espanjassa silloin, niin siellä piti myös noin näppäimistön löytää nuo kirjaimet. Siellä löytyi äät ja ööt. Mutta voi olla Taimaassa ei sitten ole. Mutta kyllä tuosta selvän saa, ei se mitään haittaa. Tässä pitäisi kohta rupea lämmittelemään maksalaatikkoa. Tällä keväällä niin täytyy syödä tuommoisia ruokia, missä on vähän rautaa. Huomaa, että semmoista puutetta tulee talven aikana. Juha sanoi, että tietenkin Ashley-koodina saisi. Joo, mutta en mä tiedä haittaa. Kyllä tuosta ihan hyvin selvää saa noista puutteista huolimatta. Kati laittaa A1-kortti kevari ikä 16 vuotta oikeutta ajamaan enintään 11 kilowattia 125 kuutios moottoripyörä. A2-kortti keskitehosta ikäraja 18 oikeutta ajamaan enintään 35 kilowatin moottoripyöriä. Täysitehosta ikäraja 24, vaihtoehtoisesti ikäraja on 20 vuotta, jos on A2-kortti pohjalla. On siinkin monimutkaista, on se monimutkaista. Ennen oli sillä tavalla, että oli kevyt moottoripyörä ja sitten ajettiin henkilöautokortti ja sillä saa ajaa prätkääkin. Mikä nykyisajatuksena niin tuntuu oudolta, jos mietit, että sä ajat vaikka henkilöauton kortin aikoinaan ajoin. Sehän oli AP-kortti ja sen kun ajo, niin sitten sai automaattisesti ajaa moottoripyörällä. Eli miettikää, jos on ajanut kortin autolla ja tottunut autolla ajamaan, niin sitten ajaa autokortin ja käveli liikkeeseen ja osti sieltä jonkun 7,5 Kawasakin, niin onhan se kyyti aika kylmää, jos on ajanut kortin jollain vanhalla Taunuksella tai Opelilla. En muista kyllä, mitä ne autokouluautot silloin oli, mutta olisiko ollut ihan vuorteja vaan. Katjalla täystehoset. Mulla on Katja AP-kortti, mä saan ajaa moottoripyörillä. Vanha kortti. Katjan piti tosiaan erikseen ajaa A-kortti. Tai siis mulla on APC, eli mä saan ajaa kuorma-autoakin. Eli silläkin on tullut jonkun verran ajettua sen työuran jälkeenkin, että kyllä mä oon ajanut jo muutamia muuttokeikkoja heittänyt ja muita. Tuommoisia kuorma-autoissa, missä on se perälaitanosturi, niin niillä on tullut ajettua jonkun verran. Että kyllä se vielä onnistuu se kuorma-autolla jokin ihan ok. Periaatteessa nykyään kuorma-autot on aika helppoja, nehän toimii samalla kuin henkilöauto tai pakettiauto, ei niissä käytännössä ole mitään eroa. Tietysti vähän hitaampia ja kookkaampia, mutta käytännössä ajossa ei ole mitään eroa. Mutta joskus aikoinaan, kun niissä kuorma-autoissa oli se sammutin nappi, niin sen kanssa oli aina ongelmia joskus. Kun sammutti sen auton ja sitten se piti erikseen virittää, että pystyi sitten starttaa ja piti hehkuttaa ja niin edespäin. Eihän nykyään kuorma-autoja tarvitse edes hehkuttaakaan. Katja luopui eestä, niin ei tarvitse ravaa lääkärin tarkistuksissa. Joo, onnistuiko se ihan vaan, että sä sanoit, että luovut seestä, niin onnistuiko se ihan sanomalla vaan? Kyllä mä sitä mietin kanssa, kun en mä tee tuolla siellä mitään, mutta toisaalta mä oon ajatellut sen niin, kun mä käyn 5 vuoden välein tuolla tutkinnossa, niin mä oon ajatellut sen sillä tavalla, että
Mä oon samalla ottanut muut terveystiedot niin kun, ja tehnyt oman terveystarkastuksen, hakenut noin veriarvot ja kaikki, niin periaatteessa tulee 5 vuoden välein käytyyn lääkärissä. Et siinä mielessä mä oon niin ajatellut, että se on ihan hyväksi. Juotai sanoi, että täällä kun tulin otin haikkuajokortin, niin piti luopua P-kortista ja suomalainen kortti ei enää voimassa, kun en toimittanut lääkärin todistusta. Ja kun tulet Suomeen, niin voit luopua C-kortista kuulemma. Joo, siitä vissiin voi luopua, joo. En mäkään sillä oikeastaan käytännössä tee mitään. Mutta pitäisikö mun tehdä nyt se sitten vaan, että luopu C-kortista? Mutta joutuuko 70 käymään muutenkin sitten tuon P-kortin kanssa tuolla? Kysytäänpä tekoälyltä. Joo, C-kortista just, ei P-kortista. Joo. Voiko APC-kuljettaja luopua C-kortista ja mitä toimenpiteitä se vaatii? Kyllä voi. C-oikeudesta luopuminen eli ajokorttiluokan alentaminen onnistuu toimittamalla ajokorttihakemus Ajovarmalle. Toimi näin. Varaa aika. Tee ajanvaraus Ajovarmalle, Traficomin palveluntarjoaja. Ota mukaan henkilöllisyystodistus ja nykyinen ajokorttisi. Hakemuksen voi täyttää paikan päällä. Lääkärin todistus. Jos nykyinen korttisi on vanhentumassa tai olet yli 45-vuotias, tarvitset ryhmän 1 eli kevyempien ajoneuvojen lääkärin todistuksen. Jos kortti on voimassa pitkään ja olet nuorempi, pelkkä hakemus riittää. Maksut. Uudesta kortista peritään normaali lupamaksu. Huomaa, että jos luovut C-kortista, et voi enää ajaa kuorma-autoa ja luokan palauttaminen myöhemmin takaisin saattaa vaatia uuden lääkärin tarkastuksen tai ajo-oikeuden uudelleen tutkimista. Jos kortti on montakymmentä vuotta vanha ja voimassa oleva, niin sitten jos vaihtaa luopuu C:stä ja ikä tulee 70, niin joutuuko sitten käyttää 70 tarkastuksessa kuitenkin? Et joudu jos hoidat asian ajoissa. Jos alentamisilmoitus ryhmään 1 eli henkilöauto- ja mopokortiksi tehdään viimeistään 70-vuotissyntymäpäivänä laajennettua lääkärin tarkastusta ei tarvita. Riittää, että käyt Ajovarmassa pudottamassa C-luokan pois ja uusimassa kortin. Mikäli kortin uusiminen ja C-kortista luopuminen jätetään 70-vuotissyntymäpäivän jälkeiseen aikaan, laki vaatii aina laajennetun lääkärin lausunnon, ikäkausitarkastuksen. Suositus. Kortti kannattaa käydä muuttamassa Ajovarmassa hieman ennen kuin täytät 70 vuotta, jolloin säästät lääkärikulut. Myönnetty uusi kortti on voimassa 5 vuotta. Joo, tätä mä mietin just, kun mä oon käynyt 5 vuoden välein lääkärin tarkastuksessa eikä mitään vaivaa ollut, niin mä mietin, että se on turha kulo, kun mä en tarvitse C-korttia. Tämä on vain tiedoksi. Jos haluat terveyteen liittyvää neuvontaa tai... En halua, kerro vaan nyt vastaus taas mukisematta. Asia selvä. Hoitamalla luokan pudottamisen Ajovarmassa ennen 70-vuotispäivääsi vältyt lääkärikäynniltä ja säästät rahaa. Onko toi Ajovarman toimistot niin kuin lähinnä katsastuskonttoreita vai mitä ne on? Kyllä ovat. Ajovarman palvelupisteet sijaitsevat lähes aina A-katsastuksen konttoreiden yhteydessä. Eli nyt jos mä menen tekemään tämän toimenpideen, tarvitsen mukaan valokuvan sekä ajokorttini, vai kelpaako passikuva siihen, mikä on otettu poliisilaitoksella vähän aikaa sitten? Kyllä kelpaa. Jos poliisille toimitettu passikuva on alle 5 vuotta vanha, se löytyy järjestelmästä sähköisesti, eikä uutta kuvaa tarvitse ottaa mukaan. Eli siis mä menen nyt sitten vaan tuonne katsastuskonttoriin, otan vanhan kortin mukaan ja sanon, että haluan sen pudottaa, niin onnistuuko se ihan näin yksinkertaisesti? Kyllä onnistuu. Varaa kuitenkin ensin aika Ajovarmalle, sillä ilman ajanvarausta voit joutua jonottamaan pitkään. Mutta ei mulla ole mihinkään kiire, mä oon eläkeläinen, sama missä mä istun. Sitten voit mennä suoraan paikan päälle ilman ajanvarausta. Muista ottaa vain nykyinen ajokorttisi mukaan.
Joo, mä taidan käydä pudottaa tuon seen pois, kun en mä sitä tarvii. Ja sitten lääkärin se käyntikin maksaa, että tuon pelkän laboratoriotutkimuksen, niin mä sain viimeksi ilmaiseksi, kun mä pyysin lähetteen tuolta Tervarista, niin mä sain sen ilmaiseksi. Eli hyvä, tämä oli hieno keskustelu. Kiitos tästä, arvoisat katsojat, että saatiin tämä keskustelu aikaan. Ja tässä jos miettii aina, kun mä pidän näitä lähetyksiä, eli tässä joku katsoja vaan saada jotain tietoa tai menettää jotain tietoa, niin kuitenkin mullekin tulee tämmöisiä hyviä tässä ideoita tai tietoja muilta katsojilta. Ja kiitos teille. Mä käyn pudottaa tuon seen pois, kun en mä sitä kyllä tarvi. Eli pystyy sitten vaikka pakettiautolla viemään, jos jotain tarvii kuskaa. Juotai sanoi, joo, meikäläinen ei tarvitse suomalaista korttia, jääkö sinne odottelemaan, kun Timelaisella voi ajaa Suomessa, kun on kansainvälinen kortti. Joo, en mäkään siis muuta tuossa, kun mä ajattelin vaan sen, että kun mä en tarvitse niin 5 vuoden välein mä oon käynyt 4-5 asti tuolla, ja aina se on ollut, että kyllä mä oon ajokuntoinen, niin. Katja mielestä varaa aikaa ajovarmaa. Katsotaan ajovarma varausta Tampere. Tuli äjövarma, eli tästä tuli Juotain puolesta ääkirja. Katsotaan tästä. Tunnistaudu. En mä nyt lähde tunnistautumaan. Onko se nyt taas tämmöistä? Ajovarmat toimipisteet. Okei, Tampereen ainoa ajovarman palvelupiste toimii Hervannassa, osoitte Ahertajan katu 2. Eli Hervantaan pitäisi mennä. Katsotaan, olisiko Pirkkalassa. Mun mielestä siinä Partolassa voisi olla. Nokialla on ajovarma. Jaksaisiko sinne mennä? Jotenkin tuntuu, että tuo Hervantaa on ruuhkaisempi. Etsi lähipalvelupiste. Eli tämä on tuo Hervanta, Valkeakoski, Nokia, Orivesi, Hämeenlinna. No se nyt ei enää. Forssa, noin menee vähän kauaksi. No joo, kyllä tuo Orivesikin on vähän kaukana, mutta Nokia ja Hervanta. Hervanta tuossa ehkä on se. Mutta mä pelkään vaan, että siellä on kova ruuhka. Enkä Katja sano, mistä se ruuhka johtuu. Mutta sen voi päätellä. Vai paikan päällä pitää sitten hakemus täyttää siinä aulassa. Juha, että voisiko tuon tehdä valtakirjalla Suomessa? Mun mielestä voi tehdä, koska valtakirjahan on hyvin vahva tunnistautuminen. Jos muistatte aikaan, toi Pasi Viheraho teki semmoisen videon, kun se meni hakemaan pakettia postista ja sille ei ollut henkilöllisyystodistusta mukana, ne ei antanut sitä pakettia. Niin sitten toi Pasi Viheraho meni sen kadulle ja pyysi jonkun ohikulkijan, teki sille valtakirjan ja tämä ohikulkija kävi hakemassa sen paketin. Eli valtakirjalla oli isompi
isompi merkitys, koska Pasi Viherahon omalla pyynnöllä siinä. Tämä oli mielenkiintoista, mutta toki se valtakirjalla joutui todistamaan henkilöllisuutensa. Mutta kyllä tuo Juha tai mun mielestä pystyy, että pyydät vain jonkun, kirjoitat valtakirjan ja varmaan onnistuu. Kysy asianajajalta, joo. Hei, ei tarvitse asianajajaa vaivata. Henkilö asuu Thaimaassa. Voiko hän valtakirjalla valtuuttaa jonkun hakemaan esimerkiksi ajokorttinsa? Kyllä voi. Jos kyseessä on suomalainen ajokortti, asiamies voi noutaa sen ajovarman palvelupisteestä kirjallisella valtakirjalla. Traficomilla on tätä varten olemassa virallinen valtakirja tieliikenteen henkilölupa-asiointiin lomake, jossa on erikseen kohta ajokortin tai muun luvan saa luovuttaa valtuutetulle. Noutajalla on oltava mukanaan kyseinen valtakirja sekä oma henkilöllisyystodistuksensa. No voiko henkilö valtakirjalla tehdä muutoksia tuohon ajokorttiin, eli esimerkiksi pudottamassa sen pois siitä? Kuuntele. Kyllä voi. Ajo-oikeuden alentaminen, esimerkiksi C-luokan poistaminen, on mahdollista tehdä asioimalla ajovarman palvelupisteellä valtakirjan avulla. Toimin näin. 1. Täytä valtakirja. Käytä Traficomin virallista valtakirja tieliikenteen henkilölupa-asiointiin lomaketta ja rastikohta, joka oikeuttaa hoitamaan ajokorttiasiaasi. 2. Täytä alentamisilmoitus. Täytä ja allekirjoita valmiiksi Traficomin ilmoitus ajo-oikeuden alentamisesta lomake. 3. Toimita asiakirjat noutajalle. Postita tai toimita allekirjoitetut lomakkeet sekä vanha fyysinen ajokorttisi asiamiehellesi Suomeen. Asiamies voi tämän jälkeen viedä paperit ja vanhan kortin ajovarmalle, jolloin luokan pudotus astuu voimaan ja uusi kortti tilataan. Eli kyllä pystyy tekemään. Se täytyy vaan se Traficonista tulostaa lomake ja sitten lähettää se vanha kortti tuonne asiamiehelle ja se pystyy tekemään. Että kyllä tästä tuli Juha aika selkeästi tietoa. Eli valtakirja on hirveän vahva, vahva lomake, tuo valtakirja. Sillä pystyy hoitamaan yllättävän paljon asioita. Eli pystyy Katja pudottaa. Ja Katila ei voi valtakirja. Kyllä voi, Katja. Ja mä olin sitä mieltä alun pitäenkin, että voi, koska kyllä tuo valtakirja on hyvin, hyvin vahva asiapaperi. Ja siitä täytyy vaan tuo oikea kaavake ottaa tuolta ja sitten lähettää Suomeen ja näin edespäin. Nyt me muuten saatiin hyvää tietoa tässä lähetyksessä. Se, että mä voin itse käydä tuon C-kortista, ottaa tuon C pois tuosta. Ja Juha tai pystyy uusimaan korttinsa Thaimaasta käsin. Niin tämä on oikeastaan ollut huippulähetys tänään. Eli muistakaa yläpeukuttaa ja tykätä ja niin edespäin tätä kanavaa. Täällä tuli taas hyvää tietoa myöskin minulle ja Juhalle ja monelle muullekin. Katjakin sai tästä uutta informaatiota. Eli tälleen nämä lähetykset toimii kyllä erittäin hyvin. Katja sanoi, että Juhan pitää toimittaa allekirjoittaa lomake ja ajokortti Suomeen. Joo, ja sitten se pitää olla se tuolta Trafin sivuilta otettu lomake. Senhän saa tulostettu. Juha tai sanoi, että juuri eilen lähetin valtakirjan asianajajalle, joka hoitaa meidän avioliiton nimen tällä Thaimaan päässä. Joo, kyllä. Valtakirjat on vahvoja, sitaatti. Miia, sä oot runnari, oot tosi kivas. Kiitos Miia, kiitos. Kyllä mä pyrin olemaan tämmöinen. Toki mulla on huumori vähän mitä on, mutta sille nyt ei voi mitään. Se on vähän semmoinen omanlaatuisensa. Se johtuu varmaan siitä, että mä oon elänyt omalaatuisten ihmisten seurassa ja lukenut liikaa Akuankkaa ja kauhulehtiä. Voi olla näin, en tiedä. Pahkasikaa aikoina. Mä luin muuten Pahkasikaa ja Matt-lehteä aikoina. Johtuisiko siitä, että musta on tullut vähän tämmöinen omituinen huumorintaju. Voi olla näin. En mä tiedä, onko se paha vai hyvä. Juha tai sanoi, että Suomessa
Eli etsästämistodistus. Katja sanoi, kyllä me sun huumoria ymmärrän. Niin ainakin joskus välillä. Tai useimmiten ehkä, Katja, joo. Mutta on siinä varmaan joskus, kun en mä itsekään aina ymmärrä. Niin, Katja, mä itsekään aina ymmärrän omaa huumoria. Mutta ei sillä nyt sinänsä ole väliä. Pääsi, että vaimo ymmärtää mun huumoria. Hän kyllä siis ymmärtää, ei ole semmoisia tilanteita, että ei hän tajuaisi, milloin mä heitän huumoria, milloin tosissani, mutta moni täällä ei tietenkään taju. Täällähän mä en oikeastaan ole tosissani koskaan. Tämä on tämmöinen höpöttelylähetys. Katja, sä oot nykyisin menoon kuin Pahkasiasta. No niin, se on muuten totta. Sekin on totta. Tai oikeastaan Mad-lehti, sopisi vielä paremmin. Siinä oli tämä Omenapoika, mikä on tämän räppärin näköinen, mikä tämä nyt on sitten. En mä näiden nimi, mä niin vähän seuraa. Esimerkiksi tuo nykymusiikki, niin mä en kyllä niitä tiedä laulajia oikeastaan ollenkaan. Enkä mä tiedä, tarviiko mun tietää. Matti ja Teppo vielä muistuu ja Boneyömmä ja niin edespäin. Niin mä en tiedä, tarviiko mun tietää näitä Ellinoria ja mikähän tuossa oli tänään nainen telkkarissa, mikähän se mahtoi olla. En muista. No joo, ei mun nyt tarvitse muistaakaan. Katja sanoi, että Mädiä en muista, mutta Pähkasikaa tuli luettaa. Tuo Mädihän on niin kuin periaatteessa Pahkasian jenkkiversio. Eli siinä on Elastinenhan se omenanaama hymypoika. Niin tuossa Mad-lehdessä oli vähän samannäköinen kansikuva aina. Niin periaatteessa siinä on paljon samaa kuin katsotaan, saanko mä tuon linkattua. Nyt mä testaan tuot kopioiko se kuvan osoitteen. Joo, mä saan tuosta sulle Katja laitettua kuvan, niin sä näet ton lehden. Niin eikö toi ole vähän niin kuin pahkasikamainen kansikuva? Tossa. Ei tos kun katsot ton kansikuvan, niin eikö se ole vähän niin kuin pahkasikamainen kyllä? Toi oli hyvä juttu tuo ajokortti. Mun täytyy ensi viikolla käydä hoitamassa C pois. Katja, se on siinä sama jo. On siinä, on. Pahkasika on vissiin matkittu osittain tuosta Mädistä. Mutta olihan siinä suomalainen peräsmies kuitenkin, että se oli varmaan suomalainen. Juotaisi, että Mädi oli suosittu 90-luvulla. Mun mielestä se on paljon vanhempaa perua kyllä. Suomen MAD julkaistiin huhtikuussa 1970 nimellä Suomalainen MAD. Suomalaisia madeja julkaistiin 30 kappaletta vuonna 1979, 71, 12, 729. Vuonna 1971 julkaistiin myös 2 pokkaria. Suomalainen MAD lopetettiin 72, mutta vuodesta 1982 lähtien Semik ja myöhemmin Emokkusta julkaisit MADia uudestaan Suomella nimellä Suomen MAD.
Eli se on siis 98 vielä ilmestynyt. 80-90-luvulla näkyvimpiä toimittajia lehden sivulla olivat Timo Metsänen. Ensimmäinen spesiaali syntyi vuonna 8 nimellä Kinomad. Joo. Eli se on 70-luvulla ollut ja 90-luvulla asti, että se on niin kuin välissä lopetettu. Kysytään täältä. Onko sarjakuvalehdillä MAD sekä Pahkasialla yhteisiä tekijöitä tai piirtäjiä? Kyllä, huumorilehdillä MAD, erityisesti sen kotimaisella versiolla Suomen MAD ja Pahkasika on yhteisiä tekijöitä. Vaikka amerikkalainen MAD perustui pääosin yhdysvaltalaiseen materiaaliin ja tamperelainen Pahkasika oli täysin kotimaista tuotantoa, molemmissa lehdissä vaikutti useita samoja suomalaisia sarjakuvantekijöitä ja toimittajia. Jupa Tuomola, parhaiten Viivi ja Wagner-sarjakuvasta tunnettu, Tuomola piirsi uransa alkuvaiheessa sarjakuvia sekä Pahkasikaan että Suomen MADiin. Asko Alanen, sarjakuvaneuvos Asko Alanen toimi Suomen MAD-lehden pitkäaikaisena päätoimittajana ja kääntäjänä, mutta hän kirjoitti artikkeleita ja teki yhteistyötä myös Pahkasian tekijöiden kanssa. Ilkka Heilä, P. Virtanen sarjakuvan luoja teki uransa alussa piirroksia ja parodioita molempiin lehtiin, esimerkiksi kotimaisten elokuvien parodioita Suomen MADiin 1980-luvulla. Timo Murtosaari, piirtäjä, jonka huumorisarjakuvia ja kuvituksia julkaistiin molemmissa lehdissä. Lisäksi lehtien tyylissä oli paljon yhteistä. Pahkasian tekijät, kuten Markku Paretsko ja Pauli Heikkilä, ovat myöntäneet ottaneensa elokuvaparodioihinsa ja satiiriseen otteeseensa vaikutteita nimenomaan amerikkalaisesta MAD-lehdestä. Joo, tossa se oli niin kuin mä sanoinkin, että Pahkasika on kyllä vähän kopioinut sitä MADia, näinhän se oli. Kai Mikael lähtee käymään polkupyörällä Oulusta Haukiputalle ja takaisin kuntoilin vuoksi yhteensä 42 kilometriä, palaan ehkä noin 14 mennessä. Joo, hyvä pyöräilymatka ja ajan varovasti. Ja tämä lähetys ei kyllä silloin ole ennen. Mä lähden kohta tekemään maksalaatikkoa. Tai mä oikeastaan tee sitä, mä iFryerissa lämmitän. Juha tai sanoa, Kaitsulla pieni reissu edessä, hyvä reissu. Itsekin käynyt muutaman kerran. Joo, en tiedä, ei mulle sano toi Haukipudas mitään. Ainoastaan tiedän, että ystävämme Ari Korva siellä on asustellut, mutta muuten ei sano kyllä mitään. Mä en tiedä noita ollut. Mä oon Oulussa käynyt kyllä tosi vähän. No viimeksi mä kävin vähän siinä torinlaidassa ja pitäisi mennä kesällä käymään kyllä Oulussa. Katja, että nykyään ei onnistu tollaisten lehtien julkaisu. No ei kyllä onnistu, joo. Maailma on muuttunut. Ei nämä nykyajan ihmiset edes tiedä näistä mitään, että jos ei ole elänyt sitä aikaa, ne ei osaa sitä edes kuvitella. Koska nykyajan lapsille pelkkä lankapuhelin on täyttä mysteeriä, että mikä se semmoinen. Pyöritetään numeroita. Sitten vielä luuri siinä päällä, niin sehän on ihan utopia. Mitä tolla muka tehtää? Pääseekö tolla TikTokkiin? Näin se on. Ja sama on muuten kaikki C-kasetteja varmaan on, mutta VHS-kasetteja näitä, niin en nykyään en ole tiedä niistä yhtään mitään. Vähän se on tuon CD kanssa kaikki. Mullahan ei ole tietokoneessa edes CD-lukijaa. Ei ole muuten tässäkään. Ei ole. Eli CD-tä ei näillä vehkeillä lueta. Katja sanoi, että sun pitäisi käydä Oulussa selfie, ottaa kyläisprosessin käyn. Olen mä käynyt, mä oon tehnyt videonkin tosta. Mähän olen Katja tehnyt videonkin tosta. Sä et ole muistanut kaikki videoita katsoa huolellisesti. Mullahan niin vähän tulee tätä sisältöä, että... Mulla on tässä peräti 3 videoa toripoliisista.
Onko toi oikein virhe? Mulla oli toi tekoäly, että toi on ainakin selfie nyt sitten. Nyt mä mietin, mistä mä saan sen tuosta. Tuossa on Katja linkki, niin siinä on. Kantoi kai ton, voi laskea selfieksi. Onko liian pitkä? Nyt se tuli ekan kerran, ei antanut tulla läpi, en tiedä mikä se. No niin, toisen kerran antoi tulla. YouTube esti jostain syystä linkittämisen. Penakuri sanoi, että nykyään Suomessa elää yhtä pahkasikaa, eli humoristi on todellista. Juhatalle tuli Pirkka-Pekka Petelius-mies, joka pyytää vanhaa sketsejä anteeksi. Tuossa on Katja linkki. Siinä on Toripoliisin kanssa, se on 2 L:llä Oulussa. Toripoliisi. Se oli yllättävän iso toi Toripoliisi. Mä luulen, että se on paljon pienempi. Mä olin yllättynyt siitäkin, että Suomessa elää villisikoja. Oliko teistä kukaan yllättynyt? Mä ajattelin, että Suomessa ei elä villisikoja, mutta niitäpä elää. Oli mulle yllätys kyllä. Kysytäänpä tekoälyltä. Nyt on heti jälkeen helppo sanoa, että minä olisin tiedä. Kuinka paljon villisikoja elää Suomen luonnossa? Luonnonvarakeskuksen Luke-kanta-arvion mukaan Suomessa elää noin 2380 villisikaa, 90% todennäköisyysväli on 1893–3085 yksilöä. Tiheimpiä esiintymisalueita ovat Kaakkois-Suomi ja Itäinen Uusimaa. Olisitteko tiennyt? Melkein 3000 villisikaa elää Suomen luonnossa ja Itä-Uusimaa, että ne on sitten tuolla Sipoon mettissä villisikoja. Siellä jossain, onko se Itä-Uusimaa, meneekö se vähän pitemmälle vielä? Taitaa se mennä tuonne Kotka-Loviisa suuntaan, että siellä jossain on Sipoon mettää, siellä on pitkälle, niin elää villisiä. En olisi kyllä tiennyt. Hyvä tietosana kilpailukysymys on, että paljonko Suomessa elää villisikoja villinä luonnossa. Juotai sanoo, että pitäisi pitää koirat kiinni, kyllä. Joo, villisika on aika hurja eläin, se on ihan kesysika. Eli Juotai, oletteko monta nähnyt, tuleeko ne Venäjän puolelta? Ei tule, siis ne on oma kanta Suomessa. Eli ei ole venäläisiä villisikoja, vaan oma kanta. Itä-Uudenmaalla ja mikä se toinen paikka oli? Eli yllättävää oli toi tieto. En olisi kyllä tiennyt, mutta mä jossain vaiheessa tuli vaan, olisiko jossain telkkarissa tullut ohjelma villisijoista, siinä sanottiin, että Suomessa elää vahva kanta, ei ole uhanalainen edes. Mieti sitä. Sitä saa miettiä. Eli niin paljon villisikoja, että se ei ole uhanalainen Suomessa. Se on paljon kyllä. Mutta eipä niitä ikinä näe, en ole koskaan kyllä muista nähneeni. Toki ne vetää kyllä niin lujaa tien yli, ettei siinä paljon huomaa, mutta tänä vuonna on esimerkiksi tuo Metso lentänyt ikkunan ohi, kun on ajanut autolla. Iso lintu, sekin kyllä on musta iso lintu, kun se lentää, niin Metso. Ja sitten viimeksi hirvi seisoi tien vieressä ja mutusti heinää. Katja sanoi, että se oli aika hauska video, kun robotti karkotti villisikoa, oliko se nyt Puolassa. Juha tai sä 200-kiloinen karju vie kyllä miehenkin mennessä. Joo, kyllä. Ja sitten on ongelma villisikojen kanssa, jos ne pariutuu
lemmikkinen olevan sian kanssa, niin siinä on se ongelma, että sitten tekee paljon isompia pentueita ja useammin. Eli tuommoinen kotisika synnyttää paljon useammin kuin villisika. Eli jos villisika ja kotisika pariutuu, niin ne tekee paljon isompia laumoja. Ja silloin esimerkiksi Jenkeissä on ongelma. Jenkeissähän ne ampuu niitä villisikoja, kun niitä on niin paljon. Eli ne tuhoaa sadot, ne kävelee sinne, niin niitä on satapäisiä laumoja pellolla. Niin siellähän niitä metsästetään, niitä on todella paljon. Kun ne on risteytynyt tuon kotisian kanssa, niin synnytys käynnistyy useammin ja ne tekee enemmän poikasia, niin se porsivat useammin niin sanotusti. Tai ne ole poikasia, niitä kutsutaan porsaiksi, mutta kuitenkin. Katja, niin siitä seuraa sama kuin koira susista. Joo, näin se on, kun ne risteytyy keskenään. Mutta sieltä on siinä mielessä ongelma, kun on kaikki ruokaisia. Te Mikael sanoi, että Suomi hävää tänään pelin, se on varma. No, mä oon itse ollut sitä mieltä, että Kanada voittaa, mutta nyt mä aloin jo huojumaan tuossa tasapelin kanssa, että nämä on vaikeita asioita. Mutta pelillisesti niin tänään kannattaisi pelaa Norjaa kerran 12,5. Mutta ei se kyllä Mitäs erittäin hyvin sanottu tiesi nyt sitten? Ai sitten, että Suomi häviää. No joo. Jos mä pelaisin pitkävetoon, mä pelaisin kyllä Kanadan voittoa. Tulosveto olisi niin kuin aika isoin kertoimi, koska sillä saa enemmän, mutta kyllä mä toivon, että Suomi voittaisi, niin ehkä se on parempi jättää pelaamatta. Toisaalta sitten, jos mä pelaan Kanadaa ja Kanada voittaa, niin silloinhan mäkin voitan. Ja jos Suomi voittaa, niin mä voitan. Mutta tasapeli pilaa kaikki. Siinä menee kaikki. Ja erittäin hyvin sanot, että kaverin isä juoksi kerran yhtä karkuunkin. Ai noita joo, niin villisikoja. Niin sä tiesit, että niitä on Suomessa paljon kanta. Katja, sä oot nyt aivopesty runnari. Jumalauta, Katja. No mä olin sitä mieltä kyllä, että Kanada voittaa tämän, mutta sitten kun tässä miettii asiaa tarkemmin, mä sanoin, että se on tasapeli, mutta toivon toki Suomen voittoa. Mutta pelillisesti periaatteessa Suomi, jos kertoimen kannalta parempi, siinä on isompi kerroin. Sitten olisi tuplavoitto, Suomi voittaisi ja saisi pelin kiinni, mutta se on niin semmoista jo utopiaa, että jos pelaa vaikka pitkävedossa 2 kohdetta, niin toinen menee pieleen. Toki viimeksi ne onnistui molemmat, kun mä pelasin Sveitsiä ja Kanadaa, mutta katsotaan paljon on kerroin. 4 on tasapelikerroin. Kanadan kerroin vaan 2,14 ja Suomen 2,98. Että tämä on vaikea juttu, mikä periaatteessa Suomen kerroin 2,98 on aika hyvä Suomelle. Ei toi Kanada noin suositti tuossa ole. Jos peli päättyy varsinaiselle pelille tasan, onko se monivedossa tasapeli? Tasapeliksi se lasketaan ja pitkävedossa, mutta sittenhän on erikseen semmoinen pitkäveto, missä pelataan vain voittajaa, mutta siinä on kerroin pienempi. Mutta joo. Mutta täällä olisi muuten hyvä kohde pelaa tasapeliä Veikkausliigassa Ilves FC Lahti. Mun mielestä 3-2-5 kerroin Ilves FC Lahti olisi se olisi jopa todennäköinen. Eli jos pelaisi tuohon Kanada-Suomi tasapeliin, kerroin oli 4 ja sitten Ilves Lahti tuolla kertoimella, siinä olisi jo 12 kerroin. Eli se olisi sama kuin Norjan kerroin olisi, mikä on epätodennäköisempää. No joo, tämä on tämmöistä spekulointia, mikä ei johda mihinkään.
Mutta joo, mä taidan lähteä niin maksalaatikko rusinoilla lämmitykseen airfryerissa. Muistahan Juha tai pyytää morsianta kattoon haikieli tuosta edellisestä videosta. Ja te muut muistakaa yläpeukut, myöskin jälkilähetyksen katsojat. Ja jos et ole jäsen, niin liity jäseneksi. Tässähän nämä loppujeesustelut onkin sitten. Ja kiitos kaikille. Tänään tuli hyvää informaatiota. Mä pääsen poistamaan tuon C tuosta ajokortista. Ensi viikolla varmaan käyn. Ja se on mun mielestä ihan hyvä. Hyvä, että periaatteessa noin lääkärin tarkast. Mä oon käynyt 4-5, 50, 5-5, 60, 6-5. 5 kertaa on käynyt jo tuossa testissä. Niin siinä on jo monta sataa palannut siihenkin. Mutta joo, kiitos kaikille ja mukavaa lauantain jatkoa.